Tadam! Raapodissa jälleen ja aiheena tänään maahanmuuttovirasto myrskyn silmässä. Me ollaan tehty paljon harjoituksia reeniä, eli Migrin termein migreeniä. Niinkö? Migreeniä. Joo. Okei, joo, just näin. Ja Hienoa Mikka. Tästä tulee hyvä jakso. Hyvä. Nyt mua alkoi just pelottaa, että mitä on mennyt. Ja niin kuin kuuluu, niin meillä on myöskin täällä, ja näkyy, koska ne, jotka katsoo tubesta tätä hommaa, niin näette, että me ollaan niin kuin samalla laidalla Miikan kanssa. Sen tarkoittaa, että meillä on täällä vieras tänään. Tervetuloa Ilkka Haahtela, Migrin uudehko ylijohtaja. No kiitos. Joo, tämä uudehko on hyvä termi. Mä oon kohta 4 kuukautta ollut, tässä on jo itse ihan rutinoitunut. Mutta joo, kiitti. Kiva oli tulla. Joo, oikeasti kiva kun tulit. Me kuullaan niin laiskoja, niin meillä on aina tällainen kohta, kun meillä on vieraita, että kuka olet ja mistä tulet? No siinähän se tulikin Migristä tullut. Joo, siis mä oon tosiaan Ilkka Haahtela, mä olin nyt 4 kuukautta mä ollut Migrissä. Sitä ennen mä olin tuolla Helsingin kaupungilla maahanmuutto- ja työllisyysjohtajana, että mä niin kuin oon katsonut aika elinkeinovoittoisesti myös tätä kuvioa ja maahanmuuttoa, miettinyt väestömuutoksia, kaupungin kasvua, maahanmuuton tuomia haasteita oikeastaan läpi koko kentän, mutta sitten niitä mahdollisuuksia tosi paljon myös ja ajatellut, että mihin tämä Suomi on kasvamassa ja minkälainen Suomi on tulevaisuudessa 20 vuoden, 30 vuoden päästä. Ja siitä kulmasta on niin kuin äärimmäisen hienoa olla Migrissä nyt, koska sillä on iso rooli, ihan operatiivinenkin rooli ja isot asiakasmäärät ja tärkeä tehtävä. Ja tästä kulmasta mä ehkä niin kuin ponnistan sinne, että mä oon 20 vuotta katsonut, mä oon ollut tuolla yksityisellä puolella, rekry- ja koulutuspuolella, mä oon ollut julkisella puolella aika paljon siellä ehkä elinvoimapuolella, ehkä enemmän elinvoimakysymyksissä ja nyt sitten aika erilaisessa virastossa Migrissä, niin tämmöisestä mä niin kuin ponnistan sinne, mutta oon mä nyt jo tämmöinen aika julkishallinnon marinoima, mutta on monenlaista on tehnyt. Niin, ootko tulossa sinne vähän niin kuin muutosjohtajaksi? Onko annettu sellainen vahva mandaatti, että nyt myrskyn, että mitään vanhaa ei saa jättää, että nyt se rakennetaan ihan täyteen uuteen malliin vai? No ei ole itse sanottu edes, on sanottu, että niin kuin nyt pitää niin kuin katsoa, että se Migri kanssa sit vastaa siihen yhteiskunnan toiveeseen. Ja meillä on 2 ministeriötä, jotka meitä ohjaa, ja niiden toive on siinä mielessä selkeä, että maahan tulon pitää olla sujuva ja asioiden pitää mennä joustavasti ja nopeasti, ja meidän pitää olla vaikka niin kuin kilpailukykyinen, tuntuu houdolta valtion virastolle, mutta mehän ollaan tultu tilanteeseen, missä maahan tulo, että jos me halutaan tänne maahanmuuttajia, niin me ollaan semmoisessa kilpailutilanteessa, että tuleeko ihmiset edes tänne? Haluuko ne tulla? Onko niillä syytä tulla? Ja ei sitä ole vielä 20 vuotta sitten tai 10 vuotta sitten niin ajateltu, että miten Suomi pärjää houkuttelemaan maahanmuuttajia Suomeen. Ja yksi osa, ei nyt tietenkään mikään radikaali osa, mutta yksi osa sitä on nämä, niin kuin miten mä pääsen sinne, miten mun perhe pääsee sinne, miten mä asetun sinne. Ja siinä Migrillä on niin kuin iso rooli. Ja tämän kuvion varmistamiseksi ja edistämiseksi, niin kyllä siihen on saanut kyllä selkeätä toivetta, että mä en tiedä, onko enää niin kuin ihan sellaista muutosjohtamista tai muutosjohtajaakaan olemassa, että se on niin kuin vähän niin kuin joka päivä, joka tulevaisuudessakin, että kun yhteiskunta muuttuu ja tarpeet muuttuu, niin kuinka reagointikykyinen ja kuinka itse asiassa, niin kuin, että me ei reagoida jäljessä, vaan me ollaan siellä niin kuin ennakoimassa ja näin, niin sitähän on niin kuin tavallaan muutosjohtaja joka päivä. Joo. Mutta työsarkaa varmaan on, ja me tehtiin vähän tämmöistä taustatutkimusta, mikä on vähän poikkeuksellista jopa. No onhan se, kyllä. Mutta tosiaan Migrihän on, mikäli jollekin Rahapodin kuulijoista on jäänyt niin kuin huomioimatta, niin Migri on ollut jonkun verran uutisissa. Tässä on tällaisia ikään kuin otsikkotason juttuja. Tämä viimeisin ehkä mongolialainen sairaanhoitaja oli joutua Helsingissä oikeusmurhan uhriksi, jätti Suomen ja vakituisen työpaikan. Korkeimmassa hallinto-oikeudessa on käsitelty useita tapauksia, joissa maahanmuuttoviraston on todettu selvittäneen tapauksia puutteellisesti. Migri saa tarkastusvirastolta pyyhkeitä kankeudesta. Hitaat lupaprosessit vaikeuttavat sote-osaajien tuloa Suomeen. Maahanmuuttoviraston ylijohtaja Ilkka Haahtela pyytää Twitterissä viraston asiakkaalta anteeksi sitä, miten tämä asia on virastossa käsitelty. Tämä liittyy siis tähän mongolialaiseen sairaanhoitajaan. Kansainvälisten opiskelijoiden muutto Suomeen helpottui, tämä on hyvä juttu, viime keväänä, kun lainsäädäntö uudistui,
mutta ulkomailta saapuvat opiskelijat voivat saada oleskeluluvan eli nykyään ulkomailta saapuvat opiskelijat voivat saada oleskeluluvan koko opintojen ajaksi laakista. Erittäin hyvä. Uusi laki parantaa myös mahdollisuuksia hakea töitä opintojen jälkeen. Sehän on ihan niin kuin kohtalaisen hyvä ajattelua siinä mielessä, että tullaan tänne opiskelemaan ja sitten jäädään tänne myöskin tuottamaan. Mutta merkittävä osa kevään 2022 aikana Suomeen opiskelemaan valituista opiskelijoista ei ole päässyt Suomeen. Pahin pullonkaula on tällä hetkellä tunnistautumisen ruuhkautuminen ulkoministeriön konsulipalveluissa. Tässä niin tulee vähän tällaisia vinkkejä siitä, mistä me tänään puhutaan. Tuttuja juttuja nämä. Risto Siilasmaan tykittää, että Migri vahingoittaa toiminnallaan suomalaista yhteiskuntaa. Ja sitten toinen tällainen superdudsoni lopettaisi räjäytetään Migri-puheet. Siellä tapahtuu paljon hyvää kehitystä. Huippuosaajien maahanmuuton pullonkaulat ovat muualla, Ilkka Paananen twiittaa. Ja viittaa siihen, että nämä pullonkaulat on Digi- ja väestötietoviraston prosesseissa, pankkitilien avaamisissa, englanninkielisten koulutuspaikkojen riittävyydessä ja puolisoiden työllistämisessä. Aikamoista niin kuin puolesta ja vastaan, mutta siis hyvin paljon on Migri ollut viime aikoina uutisissa. Ja tässä ehkä se niin kuin iso teema niin on tämä, että kaikki puhuu siitä, että syntyvyys laskee. Meillä on niin kuin vähemmän väkeä Suomessa. Me tarvitaan sitä työperäistä maahanmuuttoa Suomeen tai muuten viimeinen sammuttaa valot. Ja vielä kertauksena, niin kun se pointti on se, että suomalaiset on muun muassa jäänyt suorissa ulkomaisten tekemisissä suorissa investoinneissa meidän verrokkimaita jälkeen, siis Ruotsi, Viro, kaikki muut. Ja yksi niin kun syy on se, että jos tänne tehdään miljardi-investointi, niin tarvitaan tuhansia ihmisiä töihin, vaikka ei niitä ole. Tarvitaan, niin kun, katsotaan sitä, että miltä demografia näyttää seuraavat 20 vuotta, minkälainen sääntö Suomi on olemassa, onko täällä yhteyksiä ja onko täällä niin kun väkeä. Ja nyt siis näyttää siltä, että ei ole väkeä. Ja sitten kun on ollut paljon sitä, että Migri ikään kuin kiusaa maahantulijoita seisottamalla niitä hangessa ja näin, niin tästä kaikesta on syntynyt tällainen niin kuin tietynlainen skisma ja sitten totta kai on kasvavassa määrin huonosti hoidettua maahantuloa, joka on johtanut siihen, että siihen on syntynyt myöskin tällainen negaatio, että niin kuin vastareaktio ja persut nyt ehkä etunenässä on asettu hyvin kriittisesti tähän maahanmuuttoon. Niin aikamoinen sekamelska. Sekamelska soppa. Tuleeko tästä listasta jo itsessään migreeniä? No ei tuosta listasta ole niin tuttua ja mä oon tätä maahanmuuttopoliittista keskustelua ja näitä kysymyksiä seurannut yli 10 vuotta, ollut mukana niissä, eri kulmasta vaan. Että näissähän ei ole mitään, kyllä mä tiesin Migrin maineenkin, kun mä sinne menin, että siinä mielessä, jos olisi tullut paljon sellaista yllättävää ja kaikki tuossa niinku ihan uutena, niin varmaan olisi tullut sitä migreeniä, mutta nythän mä aika hyvin tiesin, mihin mä oon menossa. Mä tein itse valinnan, nämä asiat on tuttuja. Ja nythän mä menin omalta puoleltani, yritän omassa palveluammatissani auttaa organisaatio onnistuu ja vähän siinä samassa kumppaneitakin yhdessä onnistuu meidän kanssa, että niin kuin tuli mainittua, niin ei toi pelkkä Migrin homma ole. Se on ihan tehtävissä, ei ole mikään kamikatse suoritus nyt, että sä oot ottanut yhden miehen tehtävän, mikä ei voi onnistua. Ei tämä ole nimenomaan tämä on siitä helppo, kun tämä ei ole yhden miehen tehtävä. Että jos olisikin, niin taisi kamikatse hommaa. Että no kuinka monen henkilön tehtävä tämä on? No kyllä nyt monen tuhan, meillä on Migrissäkin 1300 työntekijää, että kyllä tämä niin kuin monen, niin kuin se, että jos ulkoministeriöllä ei saa ajanvarauksia sinne, ei pääse tunnistautumaan lähetystöihin, ei niin kuin saa prosessia edes liikkeelle. Se ei ole niin kuin mun tai Migrin tai ulkoministeriössä yhden miehen, vaan se on niin kuin, se on taas sen, että meidän pitäisi katsoa nyt se polku niin, että miten me se yhdessä tehdään, miten me se yhdessä resurssoidaan, miten me tehdään yhteiset digitaaliset prosessit ja mitä me haastatellaan, missä me tunnistaudutaan, voiko sen tehdä uudella tavalla, miten se prosessi alkaa sieltä alusta, mikä sen asiakkaan kokemus on koko matkalla, ihan sinne, että on saanut verokortin ja sosiaaliturvatunnuksen, asettunut tänne, saa jopa palkan tilille, että niin kuin siihen se sitten varmaan se asiakas, että hei, nyt mun maahantulo oli sujuva. Mm-hmm. Mikä tämä pelikenttä nyt on? Että tässä mainittiin, että te saatte ohjausta käytännössä sisäministeriöltä ja TEMistä, eli työ- ja elinkeinoministeriöltä, mutta nyt vilahti keskustelussa myös ulkoministeriö.
Joo, siis sehän menee niin, että jos sä asut ulkomailla ja sun pitää käydä jossain, että sä pääset liikkeelle koko prosessissa, sun pitää käydä jossain tunnistautumassa ja muutenhan se voisi olla, että kuka tahansa hakee toisen puolesta jotain tai muuta. Että sun pitää käydä tunnistautumassa, siihen voi kuulua alkuhaastattelu vähän, että no mikä tämä tilanne on, miksi sä haet Suomeen oleskelulupana, ja senhän hoitaa ulkoministeriö. Et se on se lähetystökenttä ja se koko homma, ja siellä pitää saada ajanvaraukset, pitää mennä fyysisesti paikalle, mikä ikinä se onkaan se prosessi, miten niitä pop-up-pisteitä rakennetaan, miten siellä on digitaalisia mahdollisuuksia, miten ajanvaraukset vetää. Mutta kun mä lähdin Ruotsiin niin kuin maahanmuuttajana, niin mä kävelin periaatteessa veroviraston sisään, suomalainen passi kädessä, iskin pöytään, että mä tuun nyt tänne. Joo, EU-sisällä se on sitten toinen. Just näin. Eli tehdään tällainen pesäero tässä, että puhutaan niin kuin EUn sisäisestä liikenteestä, niin se on vissiin... Se on helppoa. Onko se aina ollut helppoa? Onko kaikki tämä skisma, mistä tässä otsikoissakin käydään, niin onko se just nimenomaan sitä EUn ulkopuolesta? Intialainen joku koodari vai? Pääosin kyllä juuri näin, että nämä keissit on käytännössä EUn ulkopuolella. Joo. Okay. EUn sisällä sitten, jos ajatellaan meidän maahantulomaita, että mistä me saadaan työvoimaa, eihän me EUn sisältä juuri mistään saada. Miksi? Eihän niin kuin, jos me ajatellaan vaikka, että meillähän oli prosesseja, missä me haettiin Espanjasta sairaanhoitajia ja meillähän on ollut tällaisia ihan systemaattisia. Niin kyllä se usein on niin, että nämä Suomen kohdemaat on maita, jossa niin kuin Suomeen tulo on selkeä upgradeaus elämään. Sä saat täällä jonkun urapolun, mitä et ehkä muualla. Sä pääset ehkä EU-sisämarkkinoille mukaan. Sä pääset niin kuin tekeen sellaista työtä, missä sun elintaso ehkä nousee selkeästi tai elämänlaatu tulee erilaiseksi. Ja mikä ikinä se syy on, koulutusjärjestelmä perheen lapsille ja rakkauden perässä muutetaan paljon tai yliopistoon opiskelee. Mutta sitten kun katsotaan EUn sisällä, niin on siellä EUssa aika hyviä yliopistoja muuallakin. On siellä niinku työpaikkoja olemassa tarjolla. On sielläkin palkkatasot ihan kohillaan. On sielläkin se arki ja elämä aika hyvää. Ja sitten kun me mennään siihen, että miten me, jos ajatellaan vaikka EU-virastoa, kun mietittiin, että saadaanko Helsinkiin uusi virasto, ja kysyttiin virastohenkilöstöltä, että okei, tässä olisi nyt kaupunkeja, että mihin te muuttaisitte, jos tämä virasto, niin mieluite. Niin olikohan Helsinki siellä tokavika? Et jos muistan oikein, nyt tätä voi täsmentää, mutta joku Pukaresta joku taisi olla vielä niin kuin alla. Että ei EUn sisällä se, niin kuin, että sieltä tuhansia tai kymmeniä tuhansia tulisi vuosien aikana niin kuin sellaista työvoimaa, että me oltaisiin jotenkin siinä niin kuin selkeästi sellainen maa, mikä houkuttelisi tänne tekemään sen uran ja näin, niin eihän siinä niin kuin... Pitäisikö tolle tehdä jotain? No tietenkin pitää niin kuin kaikin tavoin tehdä sitä, että miten me markkinoidaan myös Suomeen, miten yritykset, mutta myös miten me pystytään auttamaan julkisena toimijoina siinä, että eihän me olla pelkästään tuhansien järvien maa ja joku niin kuin maana niin kuin lintukoto, vaan tänne voi tulla tekemään kovaa uraa, tänne voi tulla tekemään bisnestä, täällä voi oppia sellaisia juttuja tai päästä tekemään, mitä jossain muualla pääset tekemään. Ja totta kai meillä on jotkut yritykset, jotain pelifirmoja, niin ne houkuttelee omalla nimellään ja tekemisellä maineella, että hei, tonne kun mä menen, niin toi on niin kuin huippupaikka tehdä tätä työtä. Ei ne ajattele sitä maana tai muuna ensisijaisesti. Mutta jos katsotaan meidän valintamaita, että missä me yritetään avata niin kuin uusia väyliä, saada niin kuin enemmän jollekin alalle vaikka työvoimaa, niin kyllähän ne käytännössä on pitkälti EUn ulkopuolisia maita. No luettele jotain maita tässä. No vaikka Intia on nyt sitten yhtenä kohdemaana ollut, niin kuin, tämähän on työ- ja elinkeinoministeriö katsoo sitä tavalla, että mihin se valtion paukut aletaan laittaa, että mistä me voitaisiin sitä työvoimaa niin kuin saada. Niin nehän on tämmöisiä, missä väestökehitys on erilainen, missä sitä työvoimaa on, missä on kuitenkin jo koulutettuukin työvoimaa ja niin edelleen, niin sieltähän se lähdetään niin kuin katsomaan. Ja silloin Euroopan väestörakenne... Kuka lähtee katsomaan? Siis ulkoministeriö vai Migri? Kyllä työ- ja elinkeinoministeriö niin kuin pääosin sitä valtion puolelta, jos niin kuin valtio miettii. Niin ja mitä ne katsoo siis? Katsoako ne niin kuin lähinnä vaan sitä, että missä on eniten substanssia tai niin kuin, tavallaan niin kuin potentiaalia tällaiseen niin kuin työperäiseen maahanmuuttoon? Sitäkö ihan niin kuin oikeasti katsotaan sillä tavalla? Analysoidaan maa ja Joo, kyllä. Business Finland ja työ- ja elinkeinoministeriön se koko konserni, niin kyllä ne niin kuin valitsee ihan niitä alueita. Että hei, nyt kohdennetaan meidän puolelta vaikka palveluita Intiaan. Ja sitten sinne menee ihan työntekijöitä töihin ja ihan vakituisesti asuu siellä maassa, järjestää siellä erilaisia verkostoja ja tilaisuuksia, kutsuu yritykset mukaan, helpottaa sitä niin kuin yritystenkin toimintaa, mutta onhan meillä paljon yrityksiä, jotka tekee sitä ihan niin kuin valtiovetosta sinänsä, että yrityksethän voi etsiä työvoimaa mistä ikinä. No mitä sitten tapahtuu? Mitä sitten tapahtuu, sanotaan nyt vaikka siellä Intiassa, eli joku kiinnostuu, että hetkinen, että Suomi, mä muutan tänne, niin mitä sitten tapahtuu siellä Intiassa? No sehän on hyvin yksilöllistä, että
että minkälaisia keskusteluja käy siellä Intiassa ja pohtii sitä tuloa, mutta jos nyt joku kiinnostus, että hei, mä lähden Suomeen, niin sitten jos hänellä on niin vaikka työpaikka, tai sehän riippuu taas nyt siitä, että joku kiinnostuu lähteen Suomeen, kun on rakastunut ja haluaa tulla tänne, joku on löytänyt jo työpaikan. Se on vaikeampi, jos sä tuut vaan niin työnhakijaksi. Että hei, mua kiinnostaa noin Suomen työmarkkinat, tainapa lähteä sinne asuu ja kattelee. Ja sitten aletaan katsoa, että hei, millä sä elät täällä? Hei, et sä nyt voi tulla tänne vaan. Onko meillä sen osalta vaatimuksia, että sun täytyy osoittaa, että sä pystyt elämään? Joo, muutenhan tänne voisi niinku tavallaan perustella se, että hei, mä lähden niinku työnhakuun, että tulee 100 000 niinku, ja sitten se saa asumisperusteisen sosiaaliturvan ja elelee täällä ja näin, niin se meidän lainsäädäntö estää tämän. Ei voi tulla niinku tavallaan suomalaisen sosiaaliturvan piiriin sillä vaan että tulee sieltä EU-ulkopuolisesta maista, että tuunpa vaan niin kuin pyörimään Suomeen. Mutta työ- ja elinkeinoministeriö, se kerää nyt hirveästi kandidaatteja sieltä Intiasta ja yrittää saada suomalaiset firmat konnektoitumaan näiden hakijoiden kanssa ja kaikkea muuta. Sitten joku kiinnostuu ja sitten tämä hakija itse käynnistää prosessin. Hänellä olisi työpaikka valmiina, että hän olisi tämmöinen työperäinen maahanmuutto. Niin hän joutuu nyt ulkoministeriön kanssa sitten ensimmäisessä vaiheessa sitten tunnistautumaan siellä. Ja siitä se prosessi lähtee eteenpäin. Ja sitten te saatte hakemukset umpista. Joo, me saadaan hakemus, meillä on järjestelmä, meillä tulee hakemus. Netin välityksellä vai miten? Joo, digitaalisesti ja näin. Tai kaikki, sitä voi hakea, niin kuin, meillä on niin kuin digitaalinen alusta nykyisin, missä voi toimia. Ja sitten me käsitellään se hakemus. Sittenhän me katsotaan, en mä osaa nyt ihan ulkoa sanoa, että mikä vaihe missäkin kohtaa prosessiin menee, kun se ei ole niin kuin mun tausta, mutta me katsotaan, että on työsopparia, me katsotaan, että mikä työnantaja. Ja sitten jos on vielä, meillähän on niin kuin, jos on erityisasiantuntija, johtaja tai sitten tämmöinen erityisasiantuntija, jossa on tietyt palkkarajat siellä, noin 3 tonnin pintaa ja muuta. Että sitten jos tämmöinen valkokaulustyöntekijä tietyllä tavalla, niin kuin, että jos vähän yleistää, niin heillähän on tosi nopeat ne lupaprosessit. Ei me katsota sitä, että jos hän tulee siinä kategoriassa, niin heille on luotu tämmöinen fast track, tämmöinen pikakaista. Eli yli 3 tonnin palkka riittää, että sulla on tämmöinen erityisasiantuntija, että jos sä nyt tuut niin kuin vaikka ravintolatyöntekijäksi, niin ethän sä kuulu niin kuin valkokaulusta tähän erityisasiantuntijakategoriaan. Suomalaisen keskipalkkahan on yli 3 tonnia. Mikä se erityisasiantuntija hän on sitten? Tulee ihan niin kuin normaalina. No joo, mutta siinä on tietyt niin kuin speksit, että sä oot tämmöinen spesialisti, jos käytetään englanninkielistä nimeä. Että sä oot, niin kuin, ja silloin ne on lähinnä IT-alan. Jos niin kuin kategorisoisi vielä, niin IT-alan, niin heillähän siis joitain tuhansia tulee vuodessa tästä fast trackista niin, että tällä hetkellä se keskimääräinen käsittelyaika taitaa olla koko prosessi siitä, kun pistää sen liikkeelle, että saa päätöksen, niin olisiko se 9 vuorokautta. Ja se on niin kuin jo globaalisti äärimmäisen nopea. No se on kyllä aika nopea. Eli siinä kun on päässyt saanut sen ajan eka sinne ulkoministeriön, niin siitä 9 vuorokautta. Eli siitä tulee se lisää, että jos ei se ulkoministeriön pääse kovin nopeasti. Ei kun heillä taitaa, en muista, että onko niin, että kun he hakee suoraan fast trackilla, niin he saa senkin. No se mun pitää tarkastaa, että miten se on siinä. No mutta toi nyt on niinku valonnopeudella. Niin musta ainakin siitä, kun on tunnistautunut, niin siitä 9 vuorokautta on keskimääräinen. Mutta meillähän se on niinku automatisoitu. Et näille ryhmille se on niinku ihan, sen takia varmaan, jos ajatellaan, että mitä vaikka kun sä luit noita, en usko, että siellä vaikka kun Supercellistä Ilkka oli kommentoinut, että ei ole ongelma, niin he on sillä alalla, että varmaan heidän työntekijät suurin osa tulee tämän kautta. Niin onko annettu tietyille firmoille mahdollisuus osallistua tähän fast trackiin vai ei se ole firmakohtainen, vaan se on niinku tavallaan alakohtainen. No mitäs jos joku pöytälaatikkofirma sanoo, että nyt täältä tulee niinku. Kyllä me se työnantaja tsekataan, että joka kerta, että ei se ole silleen, että sitä työpaikkaa ei oikeasti olisi ollenkaan, että työsopparit ja tällaiset, kyllä ne niinku siinä on mukana, että tavallaan niin se ei toimi, että voi nyt ihan vaan tekasta ja sitten tullaan Suomeen. Joo, niin. Okay. Ja jos kerrotaan vielä, niin siis tämän työperäisen maahanmuuton tuonnin logiikka, niin on tietenkin se, että meillä kun ei ole niin väkeä synny, niin meillä on niin yhä harvempi, joka pitäisi pitää huolta meidän hyvinvointiyhteiskunnasta. Ja nämä, jotka tulee ulkomaalta, niin se on sellaista porukkaa, jota joku muu on kasvattanut, joku muu on pitänyt huolta niin kuin terveydenhuollossa,
hammaslääkärit, kaikki nämä kustannukset, joku muu on kouluttanut, siis ensin peruskoopettanut lukea batikkaa ja lukemaan ylipäätänsä jotain kieltä, ja joku muu on jopa käyttänyt sitten vielä yliopistolla, kaikki nämä kustannukset ja investoinnit on jo tehty, ja kun ne tulee tänne, niin ne menee töihin ja alkaa maksaa veroja. Juuri näin. Eli siis tämä on niin kuin se työperäinen maahanmuutto, tai se mitä tarkoitetaan työperäisellä maahanmuutolla. Ja tämä on se, kun kokoomuslaiset jauhaa siitä, että työperäinen maahanmuutto, niin tämä on se, mitä sillä tarkoitetaan. Eli se työpaikka on valmiina ja tulee, se on se syy siinä luvassa, että mulla on jo työpaikka Suomessa, tulisin töihin. Tämä on työperäistä. Yes. Ja nyt sitten, jos haluaa perheensä mukaan, niin se tulee sitten samalla. No sepä tuleekin sitten, että sitten me tullaan niin kuin siihen vaikeaan tilanteeseen, että riippuen siitä tulotasosta ja tilanteesta ja näin, että tuoko koko perhe, että saako koko perhe sitten myönteisen oleskelulupapäätöksen. Vaimo ja 8 lasta. Niin, että sitten kun katsotaan, että no milläs tulorajalla, millä sä elätät tämän. Tavallaan kun tässäkin se lähtee, tämähän ei ole mikrikuvio, vaan tämä on lainsäädäntö. Se lähtee siitä, että jos joku saisi täältä hyvin pienipalkkaisen työn, että tuntijatko tekee ihan niin kuin minimillä, ja tuon 8 lasta ja vaimon. Joka ei puhu kieliä. Tai monta vaimoa mahdollisesti. Ja sitten kun ajatellaan, että tavallaan tämä lainsäädäntöhän lähtee siitä, että kuinka tarkasti me pyritään rajoittamaan sitä myös. Siis yksi niin kuin tausta siinä lainsäädännön tiukkuudella näissä kysymyksissä on se, että kuinka paljon me pyritään rajoittamaan sitä, että syntyy yhteiskunnalle niin kuin tavallaan sitä vastuuta hoitaa niitä elinkustannuksia. Ja sen takia on kaikenlaista tulorajaa ja muuta. Ja niin kuin mä oon sanonut joskus, että tämähän ei ole pelkkä mikrikuvio, vaan jos ajatellaan sitä sairaanhoitajaa vaikka nyt. Että se on tehnyt ton kaiken. Se on kouluttautunut ja tehnyt töitä ja opiskellut. Tullut periaatteessa yksin. Joo, tulee yksin ja sitten täällä sanotaan, että et saa meillä sairaanhoitaja. Että meillä on nämä kelpoisuusvaatimukset. Sitten se on silleen, että no mutta mä oon kouluttautunut, meillä oli keissi, että oli kouluttautunut kuitenkin yhdysvaltalaistaustaisessa korkeakoulussa näin. Ei se ole pätevä Suomessa, niin kuin sairaanhoitaja. Tämä on säädelty ammatti. No sitten hän kysyy, että no entäs sitten mikä? No et sä ole pätevä lähihoitajaksi, kun tiedätkö, sekin on säädelty ammatti, et sä sitäkään. Mutta hoiva-avustajaksi. No okei, mikä sitten palkkataso on hoiva-avustaja? No se on sellainen, että ei sillä koko perhettä elätetä. Ja sitten Saksassa oli tilanne, että pienellä muuntokoulutuksella sä pääset Saksassa sairaanhoitajaksi. Palkkataso on korkea ja sä voit ottaa perheen mukaan. Kumpaan sä lähtisit? Jos Migri sanoo, että hei, ei mitään, meidän lupaprosessi on 10 päivää, niin se ihminen ei varmaan sano, että hei, mutta sitten mä lähden Suomeen. No esimerkki, jos se ei niinku siihen vaikuta. Niin. Mutta siis yhtä lailla niin tämä ihminen pelastaa henkiä ulkomailla ja sitten varmaan Suomessakin, mutta tässä tulee sitten tämä sääntö Suomeen, että koska ei ole suomalainen yliopiston leima tuossa paperissa, niin ei käy. Niin me tullaan myös siihen, että kyllä meidän niin työmarkkinoita, kyllä nämä lainsäädäntöt myös silleen suojelee, että onko meillä niin kuin vaikka tiettyihin ammatteihin, niin ensin tsekataan sitä, meillä on tämmöinen tarveharkinta. Esimerkiksi sitten, jos ei mennä näihin mä kävin äsken tämän spesialistit niin kuin läpi, että nehän tulee niin kuin näin sisään, mutta sitten kun me mennään niin kuin näihin sinikaulus, blue collar ammatteihin ja muihin ammatteihin, niin sittenhän meillä on pääosalla on kuitenkin tarveharkintaa, eli silloin TE-toimisto vielä tsekkaa, että löytyykö Suomesta työttömien joukosta tai Suomesta sitä työvoimaa. Ja jos löytyy, niin emme anna niin kuin myönteistä päätöstä. Eli meillähän on vielä tämmöinen niin kuin työmarkkinasuoja. Eli ja sekä ei ole Migrin. Eli mehän emme päätä sitä, että miten sitä työmarkkinasuojaa arvioidaan, että onko täällä sitä puhutaan tarveharkinnasta. Eli tämä pointti siitä, että ulkkari tulee tänne ja vie meidän työpaikat, niin sille on niin kuin jarru päällä, tai se on estetty tällä tarveharkinnalla, jonka tekee sitten TE-toimisto, ja se on aika monissa ammateissa. Että jos teidän firmat nyt haluaisi rekrytoida ja teidän ne työntekijäryhmät kuuluu sinne tarveharkintaan, niin vaikka te sanoisitte, että me ei löydetä Suomesta työvoimaa. Niin. Mutta silti ei saa. Silti se tsekataan, että onko sitä tavallaan markkinoilla vai ei. Eli jos meidän firma sitten sanoo, että me halutaan rekrytä, niin eikö se sitten kuitenkin mene sen työperäisen maahanmuuton kategoriassa asiantuntija ja spesiaali? Jos on spesialisti ja te haette jotain IT-asiantuntijaa,
ja te haluatte rekrytoida, niin se tulee ilman tarveharkintaa. Siitä ei tehdä. Okei, mutta se on niin kuin IT-tyyppi. Joo, ja sitten täällä on vapautettu tiettyjä ammatteja, voi niin kuin valtio vapauttaa, että hei, tuossa voidaan katsoa tällä alueella kategorisesti Uudellamaalla, niin ei löydy nyt jotain. Ei löydy vaikka kokkeja. Heitä esimerkki. Onko se kokit, mutta mitä tämä sote-ala nyt vaikka? Niin, no mä en osaa sanoa, mistä kaikista tehdään tarveharkintaa tällä hetkellä niitä ammatteja näin yksityiskohtaisesti, mutta silloinhan se on, että tavallaan vapautetaan, että hei, tästä ei tehdä ollenkaan tarveharkintaa, että sen kun sisään vaan tämä vapautetaan siitä. Silloin voidaan vapauttaa joku ryhmä, ja se on vielä niin kuin, että voidaan vapauttaa eri alueilla. Mutta jos ei vapauteta, jos ajatellaan nyt keissiä, että sitten se tarveharkinta tehdään, niin tässä vielä katsotaan, että löytyykö meidän markkinoilta. Jos löytyy, niin tulee lausunto, että hei, että meidän markkinoilla on työvoimaa meidän analyysin mukaan, niin silloinhan me tehdään siitä kielteinen päätös. Mutta eikö tämä ole vähän niin kuin sitä pisteyttämistä, mitä niin kuin vissiin Kanada harrastaa, että tsekataan, niin kuin tavallaan se on vaan niin kuin eri tapa tehdä sitä, että on sellainen niin kuin pistetaulukko, katsotaan, että mikä toimiala, mihin on tulossa, niin kuin onko tässä tarvetta, niin kuin bla bla bla, onko se asiantuntija. Niin meneekö sinne asiantuntijakategoria vai ihan normaali? Ja sitten sä saat niin pojoja sen pohjalta ja sitten siinä tavallaan, että tuleeko niin kuin 15-henkinen perhe vai 2-henkinen perhe ja bla bla bla, sitten sä saat pisteet ja jos pisteet on yli jonkun viivan, niin tervetuloa ja jos ei, niin harasho. Tämä on vähän sama joo, eli tässä, mutta tämä on vaan monimutkaisempi tämä meidän lainsäädäntö, kun tämä on tehty vähän niin kuin tilkkutäkistä ja tähän on haluttu monenlaista mukaan. Tässä suojellaan työmarkkinaa, tässä halutaan kuitenkin sitten niin kuin nopeutta, halutaan vapauttaa tiettyjä asioita, mutta halutaan samalla kontrollia ja näin, niin tämä malli ei ole noin selkeä kuin, että lyödään tähän kategoriaan ja sitten katsotaan nopeasti. Pitäisikö olla? No nythän on lähdössä tämmöinen ulkomaalaislain kokonaisuudistus, niin kyllähän tämän pitäisi olla selkeämpi, että kyllä siellä sellaisia haasteita vielä on, mitkä pitäisi poistaa. Ja me ollaan esimerkiksi Migrissä nyt kahlaamassa meidän näkökulmasta läpi, että jos halutaan sujuvoittaa maahantuloa, niin mitkä meillä on ne niin kuin kaikista vähiten sujuvoittavat pykälät, mitkä sitä eniten niin kuin meidän arjessa, meidän näkökulmasta hankaloittaa. No mitäs siellä on sitten? No me ollaan nyt sitä tekemässä, on varmaan tuossa ensi kuussa valmis, mutta missä kohtaa, siellähän on kaikki, jos äsken puhuttiin tulorajoista tai äsken puhuttiin jostain muusta, niin ne on ihan tämän kaltaisia asioita. Eli nyt vihdoin ja viimein niin lähdetään sieltä niin kuin ihan, että käydään niin kuin lait läpi ja katsotaan, että mitä pullonkaulaa sinne on synnytetty. Sitä tehty, kyllä mä tiedän, että esimerkiksi nyt on työ- ja elinkeinoministeriökin pystynyt lakiuudistuksia tekemään, vaikka tämä opiskelijoiden oli hyvä. Nythän tuli lakiuudistus, missä opiskelija saa koko opintoajaksi. Ennen se joutui kesken opintoja hakea jatkolupaa, jos opinnot kesti pitkään. Taas olla, tiedätkö siinä. Mieti, haluatko tulla tänne opiskelemaan, jos sä saat 8 vuodeksi luvat ja sitten se on epävarmaa. Joo. Koska siinä on aina se epävarmuus. Vaikka me ei voida unohtaa sitä asiakasta siinä, että jos meillä on joku syy, että pitää näyttää, että homma jatkuu, niin se tuo aina epävarmuuden ihmiselle. Niillekin, joilla kaikki menee hyvin. Että kyllä tässä, ja meillähän on niin kuin meidän prosesseissa se asiakas jäänyt, ihan voin sanoa rehellisesti, että asiakas on jäänyt kyllä aika kauas. Että miten me on kontaktoitu asiakasta, miten me ollaan katsottu sitä soveltamista, että onko tämä sen asiakkaan lähtöisesti niin kuin järkevä ja kaikkea. Me kahlataan nyt Migrissä ensin oma soveltaminen, me otetaan ulkopuolinen lakiasiafirma siihen meidän tueksi, me ollaan rekrytoitu yksi juristikin itsellemme lisää sellaisia tehtäviä ja otetaan tosiaan ulkopuolinen. Me katsotaan, miten me ollaan sovellettu lakia. Että onko se joku kankeus tai joku epäkohta tullut siitä, että me ollaan itse sovellettu sitä eri lailla. Siellä on aina soveltamisessa semmoinen marginaali, että sä voit soveltaa tiukalla tai joustavalla tavalla. Yeah. Ja sitten me käydään läpi meidän kielteisiä päätöksiä, me tehdään sellainen tapaustutkimus, että nämä on saanut kielteiseen, että miten tässä on sovellettu. Mikä on se näkökulma ollut? Me kahlataan niitä työ- ja opiskeluperusteisiin nyt ensin ja myöhemmin sitten vähän muitakin. Ja sitten meillä on vielä tämä, että me käydään nämä soveltamisohjeet. Meillä on ihan omat ohjeet, että näin sovellat tällaista pykälää. Näin. Onko se ohje sellainen, että se vie sitä sinne niin kuin joustavaan soveltamiseen vai onko se niin kuin liiankin tiukka? Ja me kahlataan ne läpi, ja niitä meillä on paljon. Me otetaan siellä ulkopuolinen, jotta se on niin kuin objektiivista, koska sitten kun on itse tottunut tekemään paljon, ja meilläkin ne, jotka kirjoittaa vaikka ne ohjeet, niin sitten jos he itse arvioisivat, että kuinka se ohje toimii, niin siinä voisi olla, että ei huomaisi vaikka jotain, tai ajattelisi. Siinä voisi olla joku sellainen logiikka, mikä on ihan perusteltu, mutta kun ulkopuolinen katsoo, niin se voi kyseenalaistaa sitä niin kuin eri kulmasta. Meillä on tällainen itse asiassa kilpailutus menossa, että me ollaan valitsemassa tämmöistä firmaa, ja
meidän tehtävä on niin kuin kahlata se soveltamispuoli ja sitten tuoda ne havainnot, että hei, jos halutaan lakimuutoksia, niin meidän mielestä tällainen ja tällainen, koska tässä on vielä sellainen kuvio, että meillähän on hallinto-oikeus. Jos hallinto-oikeus, meidän päätökset voi aina valittaa sinne. Ja hallinto-oikeus toteaa, että tässä on kyllä perusteltu hyvä päätös, niin meidän pitää jatkoskin noudattaa sitä linjaa. Kyllä. Me ei voida mennä sanoa hallinto-oikeudelle, että te olette todennut, että tällainen linja pitää Suomessa olla, niin nyt me vaan Migrissä sitten otettiinkin toinen linja. Vaan meidän pitää niin kuin noudattaa vielä sitä hallinto-oikeutta. Se on niin kuin ennakkotapaus. Niin, tavallaan. Meidän pitää pysyä sillä trackillä. Voidaan me sitä nyt vähän haastaa, että onko maailma muuttunut ja testata, mutta sehän tarkoittaa sitä, että sitten kun kuullaan, mitä hallinto-oikeus on mieltä, niin kyllähän se on myös meidän ohjaava taho, että ei me voida siitä välittämättä olla. Mä palaisin vielä tähän esimerkkiin. Nyt otettiin tämä Intia, ja nyt ei ole enää erikoisasiantuntija. Sanotaan nyt vaikka sairaanhoitaja, koulutetun sairaanhoitajaksi Intiassa, ja joku suomalainen firma haluaisi hänet rekrytoida. Ja nyt ei mennä sitä erikoisträkkiä, vaan mennään ihan normaaliin, mutta työpaikka olisi olemassa, että joku haluaisi hänet nyt rekrytoida. Niin se samalla tavalla, että eka käydään ulkoministeriössä vähän juttusilla siellä paikallisesti, sen jälkeen paperit sisään Migriin, mutta sitten tulee näitä eri steppejä, että vielä katsotaan, että onko tällä alueella, mihin hänet haluttaisiin rekrytoida, onko siellä niinku potentiaali sille, että se voidaan niinku hylätä myös se hakemus. No mä en usko, että saadaan, nyt en lähde tuohon, että tarviiko sitä tarveharkintaa. Mä en usko nyt, että mä uskoisin, että heidät on vapautettu tässä, mutta en ole tätä nyt tälle yksityiskohtaisella Mutta joku muu esimerkki, missä on tätä tarveharkintaa, että firma haluaa palkata, mutta ei voi palkata. Joo, siis voi käydä niin, että, ja meillä on näitä päätöksiä tietenkin, eihän muuten tätä tarveharkintaa olisi, että jos kaikki saisi aina sen harkinnan, että hei tervetuloa, niin eihän me pidettäisi tämmöistä tarveharkintaa. Ja nythän tästä on iso politiikkakeskustelu muun muassa vaaleihin. Joku puolue on niin kuin puhunut siitä ainakin alustavasti, ei ole varmaan niitä ohjelmia vielä julkaistu, mutta alustavasti, että he esittää, että tästä luovutaan. Tarveharkinnasta luovutaan. Että vapautetaan kokonaan tämmöisestä työmarkkinatarpeen arviosta. Ja toinen puolue on sanonut vaikka, että ei nyt voida vapauttaa kokonaan, että pitäähän meillä olla niin kuin ymmärrys siitä meidän työmarkkinoista, että jos meillä on vaikka täällä paljon ihmisiä, jotka sille alalle haluaa täällä, niin ei me voida, että se aiheuttaa sitten, mitä sitten, siinä on uhkakuvia, että tuleeko sitten, että tuleeko työttömyyttä, tuleeko jotain niin kuin matalammalla palkalla sille alalle. Tietenkin tässä on myös ammattiyhdistysliikkeet varmasti roolissa ja erilaiset edunvalvojat, että sitten kun me mennään aina siihen, että miksi Migri ei päästä, niin sitten kun me lähdetäänkin katsoa, että kellä kaikilla on edunvalvontaa siellä ja omia intressejä, niin me ollaan kuitenkin sen lain niin kuin soveltajia ja jos siellä laissa on vaikka tarveharkinta ja sitä tekee joku virasto, niin me ei voida sitä Migrissä ihan hirveästi niin kuin muuttaa. Selitä tämä vielä, että jos jollakin alalla on tarveharkinta ja jollakin ei, jos sairaanhoitajasta ei ole tarveharkintaa tällä hetkellä käytössä, kuka siitä päättää, että onko siitä vai eikö? Siitä päättää niin kuin sen alueen ELY-keskus ja niillä on sellainen ryhmä, mitä ELY-keskus vetää ja siitä päätetään, että hei, ne työmarkkinaosaajathan on alueella aina valtio, kun miettii, ne on ELY-keskus ja TE-toimisto. Eli elinkeino ja työllisyys. Ja molemmat on TEMin alla. Molemmat on TEMin alla. Ja kuka TEMissä on nyt esimerkiksi ministeri, joka vastuualueeseen tämä kuuluu? No ministerinähän on Haatainen, Tuula Haatainen. Eli Tuula Haatainen ylimpänä pomona tällä hetkellä päättää, onko tietyllä alueella... No eihän hän sitä saa päättää, kun ne on sille virastoille roolitettu, niin näinhän se menee, että ne virastot on itsenäisiä aina, jotka tekee päätöksiä. Kuka siellä päättää? Siis, että jokuhan täällä päättää, koska toi on lain tulkinta, eikö ole? Näin, en nyt osaa sanoa, millä alueella kukakin päättää ihminen, mutta sehän tulee sieltä paikallisen viraston ylijohtajahan sen sitten niin kuin linjaa tai sen ryhmän puheenjohtaja, joka on. Mutta mä en tiedä millaisella käsittelyllä tällä hetkellä niin ne päätökset aina tehdään arjessa ja en ole ehtinyt perehtyä tämän 4 kuukauden aikaan tolle tasolle. Että osaisin sanoa, mä oon joskus aikaisemmin perehtynyt, mutta kun siitä on vuosia, niin en tiedä, onko se menetelmä edes. Että mä en pysty lähteä näin yksityiskohtaiselle tasolle, kun mä oon lähtenyt Migriin johtamaan, niin siellä on paljon muutakin kuin mennä näin prosessitasolle. Sitten pitäisi olla joku, joka sanoo, että hei mä tiedän tasan, miten tämä menee arjessa. Mutta onko periaatteessa, niin tuleeko tieto teille sieltä, että hei tämmöinen hakija, niin turha hakea tälle alueelle, että vaikka firma haluaisi, niin
ei hyväksytä, koska siellä on tarveharkinta päällä? No kun ne on vähän siis mehän lähdetään siitä, että jokainen hakemus on yksittäin. Me ei voida niin kuin esimerkiksi hylätä sillä perusteella, että hei me tiedetään. Niin Uudenmaalla ei nyt ole mahdollista tulla vaikka sairaanhoitajaksi. Niin, se on niin sairaanhoitajana varmaan, mutta sitten kun mennään jonnekin, mikä nyt voisi olla sellainen, mistä meillä on nyt hylkyjä. No Kainuuseen joku raudoittajaksi. No niin, joku jollekin ammattiryhmälle, niin jos sieltä työllisyys TE-toimistosta tulee meille, että katsoimme tämän niin kuin hakijan tiedot, katsoimme nämä avoimet työpaikat, tai katsoimme tämän, paljonko täällä on näitä työnhakijoita ja mikä tämä työmarkkinatilanne on, niin meillä ei ole tarvetta. Ja se on kielteinen, niin me ei koskaan myönnetä silloin, ei me poiketa siitä, koska ei me voida sanoa, että me Migrissä, joka ei ole työmarkkina-asiantuntija, meillä ei ole laissa sitä tehtävääkään, että me katsoimme tarkemmin tai eri lailla. Jumalaut, miten tehoton touhuu tuo niin kuin sinänsä on, että jos siellä on firma, joka haluaa tyyppi on löydetty, tyyppi on juoksutettu ulkoministeriö ulkomailla, tyyppi on tehnyt hakemukset, mitä te olette käsitellyt, niin sitten tulee joku yliviskari kertomaan sitten, että ei onnistu. Miksi ei tämä tieto valu sieltä, että tämän kategorian tyypeille tällä alueella se ei vaan nyt onnistu? Vai onko se niin riippuen siitä yksittäisestä hakijan profiilista, että se pitää niinku yksittäin käsitellä ja sitten tulee, tämä on tämä niinku pitkä prosessi tähän? No periaatteessa mä en oikein tuohon osaa sanoa nyt, että miten hyvin niinku tieto kulkisi etukäteen, jos sä ajattelet, että ympäri maailman yksittäiset ihmiset voi hakea ja tulee niinku tavallaan löytää työpaikan täältä ja näin. Joo. Niin sitten se on kuitenkin yksilöllinen hakemus ja sitten se tarveharkinta, kun se tehdään vielä, kun emme tiedä miltä alueelta se työpaikka on. Kyllähän se sinänsä tiedetään, että jos siellä on firma takana, joka on tarjonnut sen työpaikan. Niin, no se firma voisi tietää, että hei, mä oon hakenut nyt 4 työntekijää tänne ja joka kerta on tullut kielteinen, että tälle alalle nähtävästi ei niinku ole. Niinku... Tässä on niinku sekin pointti, että jos firma nyt, jos on niinku tässä, ei jäädä nyt tähän, mutta tavallaan, että jos sulla on firma, joka on päättänyt rekrytoida jonkun, niin sillähän firmallahan on se joku, siis tässä tapauksessa, niin se firmahan ei niinku turhan takia rekrytoi jengiä jostain toiselta puolelta maailmaa, että kyllähän siinä niinku joku syy on olemassa ja sitten periaatteessa, jos näin, niin mitä sitten enää tarveharkintaa. Mutta mä en ole siis tarveharkinnan mikään erityisasiantuntija, että nyt ikävä kyllä kaikille kuulijoille, että nyt voidaan mennä aika heikoille jäillä koko ajan. Mä oon varmaan käyttänyt vääriä termejä tai organisaation nimiä tai muita. Ei hätä, me ollaan kanssa aika heikoille jäillä kuin Bambit täällä tällä hetkellä. Sen takia tämä on niin kuin, kun tämähän on, mutta tässähän on, niin kuin jos mennään taustalle, että mistä kaikesta, niin tässähän on samalla, niin kuin katsotaan sitä suomalaista työmarkkinaa, sitä työnhakijaa ja työvoimaa. Että tässähän on niin kuin monia intressejä. Kyllä. Ja nyt jos me puhutaan puhtaasti sen yrityksen intressistä, niin totta kai. Silloin joku tarveharkinta siitä, että joku sanoo yrityksen puolesta, onko sille ammatille, löytyykö juuri sen kaltaista osaamista ja millä tavoin ja kuka on valmis muuttamaan sit siihen ja kuka on valmis mihinkin. Mutta totta kai tässä yritetään suojella. Jos lähdetään niin isoa kaarta, mitä meidän koko tämä maahantulosysteemi, siellä yritetään suojella työvoiman hyväksikäyttöä, että tiedätkö, jos on joku firma, joka ihmiskauppaa, työmarkkinoita, että ei tule palkkatasoja, ammattiryhmiä. Että jos lähdetään katsoa lääkäreitä, sairaanhoitoa, siellä on aika monella edunvalvontaa, että pidetään, miten saadaan pidettyä palkkataso, ammattitaito. Todella kovia edunvalvoja Suomen ekonomeista. Me ajatellaan asiat aika niin poikkihalkia pinoa, mutta tämä kaikki vaikuttaa siis siihen maahan, tavallaan siihen lupapolitiikkaan. Että vaikka ei sitä aina ajattele niin siellähän on hirveän monta intressiä, millä vaikutetaan siihen lainsäädäntöön, millä tänne työmarkkinoille tullaan. Koska työvoimaa kun tulee työmarkkinoille, niin sehän muuttaa sitä dynamiikkaa. Ja te voitte katsoa kaikki työmarkkinoilla olevat intressit, niin ne kaikki on myös sitten työperäisen maahanmuuton intressejä. Rehellisesti mietitään firman näkövinkkelistä, niin eihän se nyt ole helppo ottaa toiselta puolelta maailmaa, toisesta kulttuurista, todennäköisesti vain englantia puhuva henkilö tänne, että kyllä mä luulen, että se firmalla on niin kuin jonkinnäköinen pula, että nyt oikeasti täältä paikallisesti niitä ei vaan nyt löydy, että se olisi ehkä heidän mielestä se ratkaisu. Mutta tässä varmaan voitaisiin mennä syvälle, mutta mennään muuhun. Niin, mennään muuhun tällä hetkellä. Mitä muita kanavia nyt oli? Oli nämä erikoisasiantuntijat, ihan normaalit työnhakijat. Mennäänkö sitten niin kuin työttömiin työnhakijoihin vai tähän rakkaushakijoihin?
vai mitä muita kategorioita? Työttömiähän me ei oikeastaan nyt voida mennä. EUn sisältähän voi tietenkin tulla työtä hakemaan, mutta tosiaan sieltä kolmansista maista ei voi tulla asustelemaan tänne vaikka sosiaaliturvalla ja etsiin töitä. Okay. Sellainen niin kuin ei niin kuin toimi, mutta rakkauden perässä esimerkiksi perhesyitä, niin nehän on, jos ajatellaan meidän niin kuin yleisimmät maahantulosyyt, niin onhan ne niin kuin käytännössä työ, opiskelu, perhe. Että jos mä lähden Gambiaan tästä ja tuun ensi viikolla Morsmaikun kanssa takaisin. Hän tarvii jonkun luvan asua täällä. Joo. Myönnättekö te sen? No en mä uskalla nyt sulle tässä sanoa mitään henkilökohtaista ohikaistaa, että tämä voi olla sun suunnitelma saada tänään niin taas sulla lentoliput jo valmiina, mutta ikävä kyllä en voi myöntää sitä tässä, mutta silloinhan me katsotaan se, niin kuin, mehän ollaan niin kuin myös siinä, että me yritetään katsoa, että onko se uskottavaa. Niin, meillä on niin kuin taas siinä, se lainsäädäntö lähtee siitä, että yritetään estää tavallaan sellaista maahantuloa, millä kierretään näitä muita pykäliä, että jos jollain nyt olisi vaikka kerran kuussa uusi puoliso ja aina tulisi ero ja uusi avioliitto ja taas tultaisiin, niin eihän se ole oikeasti mahdollista. Sitten me katsotaan, että ei ole mitään näyttöä, että miten kauan on ollut ja mitä se on ja mitä se perhe niin kuin, tavallaan on. Mutta tämän arviointi, tämmöinen niin kuin rakkauspoliisin rooli, niin mä en ole minkään rakkauden asiantuntija itse, ei tosin en ole arvioimassa niitä päätöksiäkään, mutta että tämä on myös yksi semmoinen haaste. Pitääkö ne hakemuksen laittaa meidän välisiä rakkauskirjeitä sitten? No teet voidaan niin vaikka yhdessä keskustella ja niin kuin erikseenkin ja näin, että tavallaan jo yhdessä. Vähän haastattelua niin, mutta katsotaan vähän sitä, että kuinka vakiintuneelta myös se suhde näyttää. Että jos se nyt on niin kuin mä äsken annoin aika tuommoisen karskin esimerkin, että jos se on aina semmoista tilapäistä määräaikaista ja muuta, niin eihän se täytä silloin semmoisen vakiintuneen suhteen niin kuin määritelmiin. Mutta jos me mennään joka lupatyyppi nyt hyvin yksityiskohtaiselle, mä oon mennyt johtaa niin kuin isoa organisaatioon ja sittenhän pitää vaan vaihtaa keskustelijoiden teidän kanssa, jos te haluatte, että mikä on lupaperuste aina jossain eri, mikä on perhe ja mikä on yrittäjä. Ei tarvitse, joo. Joo, ei kun me yritetään niin kuin tavallaan vaan hahmottaa sitä, että on nämä niin kuin, asiantuntijat, niin kuin ne on kategoriassa työperäinen maahanmuutto. Joo, ne tulee siellä kategoriassa, ne asiantuntijat, ne tulee se nopeasti niin ja automatisoituna. Se on se top line, sitten on niin kuin tavalliset työperäinen maahanmuutot. Sellainen voisi sanoa, että ne, jotka on vapautettu siitä tarveharkinnasta, niin se on vähän nopeampi väylä tavallaan, kun sitten ei ole sitä välivaihetta. Sitten on se väylä tavallaan, jossa tehdään se tarveharkinta, se on se vielä hitaampi, koska sitä harkitsee siis sitten toinen viranomainen. Joo. Ja Migri ei tee sitä, että miten työmarkkinoilla on tarvetta. Ja miten kauan siinä menee? No se on sitten se meidän selkeä niin kuin pullonkaula. Siellä puhutaan jo niin kuin useista kuukausista koko prosessissa. Okei. Ja se nyt voi olla vaikka 3 kuukautta. Ja se on jo niin kuin, se on aika paljon. Paljon joo. Okei. Ja sitten siitä seuraava, niin no on me opiskelijat jo niin opiskelijoihin, perheen. Ja opiskelijoilla on nyt nykyään myöskin aika niin kuin toimiva systeemi periaatteessa. Periaatteessa on, niillä on sitten samoja pullonkauloja, että miten mä pääsen tunnistautumaan siellä lähetystössä. Joku tuossa oli sulla sen takia mä nostan tämän, koska sulla oli tuo esimerkki tuossa, että ei ollut niitä jotain ajanvarauksia, mikä siinä olikaan sulla tuossa alussa. No miksi pitää päästä? Sano sun mielipide, pitääkö sen edes päästä tunnistautumaan siellä paikan päälle, jos silloin on luvattu opiskelupaikka täältä? Pitääkö päästä? Otetaanko siltä jotain niin kuin DNA-testejä vai miksi sen pitää päästä paikan päälle sinne? Miksi se vaan voi pörähtää tänne Suomeen? Niin, tämä on sitten se kysymys, että pystytäänkö me luomaan sellainen prosessi, että pörähtää Suomeen ja tunnistautuu Suomessa ja sitten mitäs sitten jos... Tunnistautuu Helsinki-Vantaalla. Niin, tunnistautuu ennen kuin tulee, että siinä pitäisi sitten tunnistautua niin kuin, ja meillähän on tämmöisiä kokeiluja nyt, tunnistautumiskoppia ja muu, että me pystytään tavallaan niin kuin viemään sitä eri paikkoihin ja siinä se pystytään niin kuin pitämään se virallinen laatu ja se täyttää nämä niin kuin identifioimisen merkit. Ja sitten ollaan me pohdittu sitäkin, että kuinka pitkälle me vaikka nyt sit seuraavassa kehitysvaiheessa voitaisiin mennä, että mitä jos meillä on joku tunnistautuminen olisikin vaikka Suomessa tai näin, että tehtäisiin se niin kuin vielä niin kuin nopeammin ja millaisella laitteistolla ja miten se olisi organisoitu ja muu. Et siinä on tiettyjä standardeja, että se ei ole vaan semmoinen, että menen mihin tahansa ja laitan tuohon peukaloja ja sitten se on sillä selvää ja jatkan matkaa ja se on automaattisesti saman tien näyttää vihreä tai punainen. Mutta en ole tässäkään niin syvä asiantuntija vielä, että mitä kaikkea, mutta sen mä tiedän, että nämä meidän niin kuin laitteistot ja just tämä tämmöinen tunnistautumisliikuteltava yksikkö, minkä voi viedä tämmöinen tavallaan koppi, niin sitä on testattu jo. Mutta onko tämä valtapeliä?
ulkoministeriö haluaa pitää tämä omissa näpeissään, että sieltä ei vaan voi kaveri pörähtää Helsinki-Vantaalle, että se olisi suoraan niin kuin käytännössä, te olisitte vähän niin kuin frontissa ottamassa ekana vastaan. En mä tiedä, onko tämä valtapeli sinänsä. Tässä on varmaan myös se, että... Sä oot tullut uutena nyt tähän valtapeliin mukaan. Sä huomaat sen nyt vasta, että täällä on tämmöiset tietyt kytkökset, mitä sä reippana muutosjohtajana olet menossa rikkomaan, mutta se ei ehkä välttämättä onnistukaan. No ei varmaan onnistu kellään yhdellä ihmisellä, enkä mä ole tässä, niin kuin huomaatte, niin mä oon koko ajan vähän heikoilla jäällä, kun mennään tuonne kovin yksityiskohtiin, että eihän mä nyt osaa ulkoministeriön puolesta muuta sanoa, että kyllä mä nyt tiedän sen, että siellä on niitä pullonkauloja. Mä olin just Helsingin yliopistossa keskustelemassa siellä jotka koki, että tiettyjen opiskelijoiden, kun puhutaan opiskelijoiden oleskeluista, niin heillä oli tiettyjä haasteita just siinä, että jos joutuu jonottaa vaikka kauemmin tunnistautumiseen, jos on niin kuin monta oppilaitosta, jotka on hyväksynyt. Sitten miettii, että lähdenkö mä Ruotsiin, lähdenkö mä Ranskaan vai menkö mä sinne Helsingin yliopistoon. Niin johonkin olisi pakko päästä. Ja sitten jos hakee niin kuin moneen ja sitten lähtee hakemaan, että hei, mulla olisi tällainen hyväksymiskirje ja näin ja sitten miettii, niin on siinkin kilpailutekijä, että sä saat sitten kaikkein sujuvimmin niin kuin sen, että hei, mä sain tosi helposti itse asiassa huomiselle jo ajanvarauksen tonne ja tämä toimii näin ja muu ja käympä hoitamassa. Niin, mutta sitten se, että kun me mennään siihen, että kellä tämä on ollut se niin kuin ydinjuttu hoitaa tätä kuntoon, niin sitten kun me mennään siihen, että miten se on, Maahanmuuttovirasto on katsonut, siellä on ollut monta eri juttua, että miten me hoidetaan turvallisuutta, miten me hoidetaan tätä, miten me hoidetaan oikeusturvaa, miten me hoidetaan tätä. Sitten siellä on lainsäädäntö ohjaamassa ja miten me tulkitaan sitä lakia, että vaikka haluttaisiin hoitaa näin, mutta ohjaako laki tohon. Ja sitten meillä on ulkoministeriö, sillä on aika paljon muita tehtäviä kuin joku tunnistautumisen prosessin hoitaminen. Se voi olla siellä niin kuin, tietyllä tavalla, se on vain yksi pieni osa sitä, miten se on resurssoitu, miten se toimii operatiivisesti, miten sitä seurataan, miten sitä raportoidaan, miten sitä johdetaan, miten paljon sinne on laitettu paukkuja, onko se siellä kärkihankkeena, onko se siellä kymppihankkeena, millä se on siellä listalla. Me mennään DVV:hen, miten siellä on sitten, että kun siellä on paljon tehtäviä, Digi- ja väestövirasto. Mä vaan antaa vinkki. Joo. Meet sinne ja lyöt nyrkkiä pöytää se pääjohtaja edessä, että nyt pitää rupea, että se tapahtuu. Että mä oon tullut tänne, mä haluan tuloksia, se on kato tulos tai ulos, se on myös sulle tulos tai ulos, sitten yhdessä päätätte, että jes, näistä tehdään kärkihankkeet ja nämä nyt edistyy. Tuo on tosi hyvä ja tämä on yksi semmoinen haaste niin kuin siinä, että miten me yhdessä lyödä sitä tai kuka tai miten lyödään nyrkkiä. Että jos me luotetaan siihen, että tulosohjauksella, että siellä valtio ohjaa omia virastoja. Tässä ei kannata luottaa mihinkään. Tuolla on ulkoministeriön, tuolla on tuolla on sitten vero, tuolla on sitten Kela, joka antaa sitten sosiaaliturvatunnukset, tuolla on sitten DVV, ja jotenkin, että valtion tulosohjauksella me saadaan tämä kuntoon, niin mä sanon, että se on hidastie. Varmaan saadaan, että ne ministeriöt siellä luo painetta ja näin, mutta sitten kun me mennään siihen, että miten siellä operatiivisesti me otetaan riskejä, miten me aloitetaan pilotit, miten me niin kuin käynnistetään niitä ihan oikeita toimia notkeasti, kokeiluja, niin semmoisella tulosohjausmekanismilla saadaan vaan niin kuin tiettyjä raameja, mutta se ei silti takaa, että se kaikki notkeus tulee sinne rohkeana yrittämisenä, resurssoimisena, johtamisena sinne arkeen. Ja tätä meidän pitää edistää Suomessa. Ilmoitat sinne Kelalle ja verolle ja pankkiin, että tässä on hakija ja otat ne toiminnot sieltä. Et ei ne, se ei auta, että jotenkin ne tulisi Migriin, tai Migrillä on ihan omaskin päässä kyllä tekemistä aika paljon tällä hetkellä, että meidän pitää niin kuin samaan aikaan laittaa oma pää kuntoon, mutta olla tosi rohkeasti keskustelemassa muiden kanssa siitä, että mitkä me vaikka, mitä me aletaan yhdessä seuraa. Seurataanko me kuukausitasolla yhdessä? Ketkä siellä pöydässä onkaan yhdessä seuraamassa? Onko meillä tapa niin kuin katsoa, että maahantulon sujuva prosessi ja kuukausittain istutaan alas, että mistäs mättää. Ei meillä ole sellaisia. Meillä on operatiivisia, tiukkoja, niin kuin operatiivisia tapaamisia, jossa me käytäisiin läpi sitä juoksutusta koko ajan, vaan sitä tehdään niin kuin kyllä ylätasolla niin kuin isossa kuvassa, sitä tehdään niin kuin tämmöisen tulosohjaukset, ministeriöt, sitä tehdään lainsäädäntöuudistus, siis paljon tehdään hyvää.
Mutta se, että jos me halutaan vielä nopeuttaa ja vielä enemmän sinne arkeen, niin me tarvittaisiin joka tasolle sitä semmoista tiukkaa yhteistyötä. Sitä ei ole niin kuin riittävästi. Okei, olisiko tässä ratkaisuna se, että yksi ministeri, maahanmuuttoministeri, kenen tontilla, siis mitään muuta tekemistä kuin maahanmuuttoministeri, se juoksisi tämän homman kasaan. Koska eihän siinä ole mitään järkeä, että te paukuttelette henkseleitä, kaveri on saanut 9 päivässä laput ja sen jälkeen se heitetään jonnekin verottajan pakeille, Kelan pakeille, hakemaan pankkitilejä. Ja se homma ei ole 2 vuodessakaan valmis ja se on jo niin tuskainen se kaveri siinä vaiheessa, kun se on pyörinyt täällä. Että okei, kiva, mä sain ensimmäisen leiman paperin, se meni hyvin, mutta sen jälkeen kaikki oli ihan katastrofi, moidos Suomi. Mä oon kuullut paljon opiskelijoilta sitä, että ne ottaa opinnot täältä kasaan ja sen jälkeen ne sanoo, että hyvästi, en tule enää tänne takaisin. Ne ei integroidu tänne, eikä tämmöiset kokemukset varmaan paljon jeesaa tässä. Mutta tämä nyt ei ole Migrin. Ei olekaan. Mutta mä ymmärrän tuon hyvin tuon pointin, että noihän se pitäisi olla, että se ihminenhän, kun se päättää muuttaa Suomeen, niin sitten kun se asuu Suomessa, se on sille se koko matka. Kyllä. Ja jos ei silloin olekaan siellä jotain mahdollisuutta asua hyvin, niin kuin, että siltä puuttuu jotkut, se ei pääse hoitamaan asioitaan täällä. Joka aamu 7 olet jossain jonossa jonkun viraston ulkove edessä siellä vihmoo räntää vaakasuunnassa hakemassa jotain uusia leimoja papereihin, niin ei se toimi tämä homma. Ei suomalaisiakaan pistetä tekemään tämmöisiä juttuja. Ja meidän pitäisi paljon enemmän myös käyttää dataa ja johtaa yhdessä tiedolle, että missä meillä nyt alkoi muodostua jono, millaisia läpimenoaikoja on, mikä se asiakaskokemus on kelläkin. Me voitaisiin sitäkin määritellä. Me yritetään Migris ottaa nyt käyttöön tämmöinen sitä ei siis Migris ollut aikaisemmin, että kerätään asiakaskokemusta koko ajan. Mitä sä koit? Mitä sä koit, kun sä otit jo vuoronumeron? Mitä sä koit, kun sä jonotit tuolla? Mitä sä koit meidän aula? Mitä sä koit meidän toimipisteen sijainnin? Mitä sä koit meidän digipalvelu? Mitä sä koit tämän prosessin? Onko tämä kirjoitettu, tämä päätös enemmän hallinto-oikeudelle vai sille ihmiselle? Ymmärsitkö sä edes tätä päätöstä niin kuin kunnolla? Miten sä koit sen? Ja kun me saataisiin koko ajan siltä asiakkaalta kokemusta, niin me voitaisiin oppia siitä aika paljon. Mutta kyllähän tässä pitäisi olla, tämä vähän kuulostaa siltä, että tämä niin kuin kaikkien vastuu ei kenenkään vastuu. Että tavallaan että tässä pitäisi olla joku tällainen niin kuin koordinoitu effortti sille, että niin kuin jokaiselle niin kuin, tulija-kategorialle löytyy jonkunnäköinen funtsittu pipeline, että tältä tämä, että se on niin kuin mietitty, että tältä, alkaa, niin kuin, jos sä oot niin kuin erityistapaus, superasiantuntija, tässä on tämä. No se on vissiin mietitty. Tai siis, no joo, ei ole niin sekä kokonaan, joo. Ei sekään ole kokonaan. Siihen asettumiseen tänne alueelle, niin. Sinne asti, niin ei ole niin kuin kunnolla ja sitten sulla on normityönperäinen maahanmuutto ja rakkaudenperäinen tai niin kuin perhepipeline ja sitten se on turvapaikanhakija pipeline, kaikki niin kuin mitä näitä nyt löytyy. Ja sitten että se on niin kuin lähtökohtaisesti mietitty se polku. Näin on. Toi polku on hyvä sana ja mä oon samaa mieltä, että näin se pitää ollakin. Ja tosielämässä nämä onneksi menee vielä sitten sekaisin, että jos sä tulet turvapaikanhakijana, sä tulet niinku suojelun takia, niin sähän oot aika nopeasti toivottavasti työntekijä. Ja näin, että mehän ei voida kategorisoida paljon, että se syy tulla maahan on joku. Jos sulla tulisi nyt se vaimo Gambiasta vai mitä sä nyt sanoitkaan, niin tämmöinen hypoteettinen, niin toivottavasti hän olisi nopeasti myös samaan aikaan työntekijä tai yrittäjä tai mikä ikinä opiskelija, ja jos sellaista tarvetta niin kuin olisi, ja silloin taas niin kuin, nämä menee onneksi niin ristiin, että meidän pitäisi tehdä tavallaan, että kun sä tulet opiskelemaan, niin jokaiseen pitäisi katsoa se työhommakin mukaan, ja jokaiseen pitäisi katsoa tietyt mukaan. Mutta se pitäisi olla osa sitä polkua. Se pitäisi olla osa sitä polkua, ja se pitäisi olla ihan yhdessä sovittu, että esimerkiksi minkälainen asiakaskokemus nyt on jollain asiakkaalle, joka tuli opiskelemaan, niin koko siitä hommasta. Ja se pitäisi katsoa niin kuin Kela ja DVV ja ulkoministeriö ja Migrin kanssa, että hei, tämän kokemus on nyt tällainen, jaetaanko me tämä kokemuskuva yhdessä? Ollaanko me samaa mieltä? Sitten joku virasto sieltä sanoisi, että toi kokemushan ei toi meille, niin kuin, että meidän osuus oli hyvä. Niin sitten, että oliko se kokemus niin, että ei meillä ole tämmöisiä vaikka asiakaskokemuksen keruu yhteisiä, niin kuin, että otetaanko siitä tavoitteita ja istutaan alas ja katsotaan, tämmöinen poikkihallinnon niin kuin asiakkuuden kautta organisoituminen on niin kuin selkeästi haaste. Ja se ei tapahdu niin kuin monesti ajatellaan, että no sit kun ne isot ministeriöt sieltä ylhäältä ohjaa, niin me löydetään se yhteinen asiakas ja kehitetään se varmasti se asiakaspolku, koska se asiakashan kulkee sen polun. Ei sitä kiinnosta kuinka monta virastoa. Tarvitaan se polkutyöryhmä. Niin, me tavallaan tarvitaan sellainen sujuvan maahantulon asettumisen
operatiivinen polkutyöryhmä, missä me mietitään ihan ne mittarit ja tavoitteet sillä tasolla, että mikä sen asiakkaan kokemus oli. Ollaanko me löydetty yhteinen asiakas? Ymmärretäänkö me, että kun se jonottaa tuolla jotain ajanvarausta tai tunnistautumista tai tuolla jotain, niin mitäs me voitaisiin yhdessä tätä nyt ratkoa, että kun tämä kokemus näyttää olevan tolta osin nyt vähän huono, eikä pidetä sitä vaan niin kuin omassa virastossa tai omassa palvelussa niin kuin sitä yhtä palasta, niin, sitä tilkkitäkkiä. Tämä on musta semmoinen niin kuin haaste, ja tätä me ollaan vähän niin kuin kierrelty kuin kissa kuumaa puuroa, että tavallaan meillä on niin kuin puitteita, että tehdään yhdessä aika paljonkin, mutta sitten kun me mennään ihan sinne asiakkaaseen asti. Tämä pitäisi olla tällainen niin kuin, pelätty matriisi. Heität sen kissan siihen pöydälle, niin se onnistuu. Sitä mä äsken tekemässä, eikö tämä jollain tavoin me ulos tämäkin? Mutta hei, jos otetaan pari askel taaksepäin, tai niin kuin palataan niin kuin näihin spekseihin, niin kuin, tällä hetkellä, tai siis, niin kuin siis hehtaarilukemalta, niin minkälaisia niin kuin maahantulijoita Suomeen on? Miten paljon, niin kuin, minkälaisia määriä per kategoria? Mikä on se suurin ryhmä, tokaksi suurin ryhmä ja näin poispäin? Niin kuin, siis... Mutta totakaan nyt on vaikea vastata, koska nythän suurin ryhmä on tietenkin ollut nämä tilapäistä suojelua saavat Ukrainasta tulevat. Sehän on se suurin ryhmä. Onko? Okay. Joo. Se on niin kuin suurin ryhmä. Ja paljon, onko se kymmeniä ja tuhansia? Joo, se on kymmeniä tuhansia. Onko se 50 000? No, se on vähän alle. Pikkusen 40 siellä, 40-50 välissä. Okay. Et se on niinku se suurin ryhmä, ja sehän tuli niinku nopeasti se ryhmä. Et sehän tuli viime vuonna ihan uutena ryhmänä, ja eihän Suomessa ole tämmöistä tilapäistä suojelua ennen. Sehän on ollut turvapaikanhakija, jolta on sitten katsottu yksilöllinen tarve. Nyt tultiin niinku ryminällä, että jos on osoite Ukrainassa, niin hei, sä saat suojelua automaattisesti ja tervetuloa, jolloin tuli tosi nopeasti paljon tänne. Tietenkin. No tämä on nyt tämä poikkeuskeissi, mutta sitten... No sitten me mennään siihen, että kyllä työperäisiä, mutta sekin, että mitä me siihen kategoriaan, jos me otetaan kaikki kausityöt ja kaikki, niin työperäinen maahanmuutto on selkeässä kasvussa, sitä on joitain 10 000 kuitenkin. Että se on niin vuodessa? Vuodessa, joo. Että se on niin kuin muutama 10 000. Se on niin kuin, ja se on kasvussa, mikä on hieno asia siinä mielessä, että tietenkin, jos täältä nyt löytyisi työvoimaa ja näin, mutta että kyllähän kansainväliset yritykset esimerkiksi tarvii kansainvälisiä tekijöitä, vaikka Suomessa olisi kuinka paljon työvoimaa tarjolla, niin jos he haluaa kansainvälistyä pärjätä, niin he tarvii globaaleja osaajia niin kuin joka puolelta. Ja siinä mielessä, että mutta niitä on niin kuin siis muutamia 10 000. Joo, 10 000, siis me tullaan opiskelijoihin ja me tullaan perheen. Se on ollut suunnilleen niin kuin kolmasosa, niin kuin karkeasti miettii. Eli työperäinen opiskelijat ja sitten perhe, niin ne on suunnilleen ollut kolmasosa. Noin pyöreästi. Mutta nyt mä en viime vuoden lukuin muista opiskelijatkin oli kasvussa aika selkeästi opiskeluun perustuvat. Siellä ne puhutaan kans niinku tuommoisesta, jos puhuttiin työperäisestä, niin reilusta 20, niin silloin me puhutaan 10 ja 20 välissä olevasta opiskelijoiden osalta. Ja sitten, ja perhe. Sitten se menee siellä jossa sitä mä en muista nyt tässä ulkoa. Ja sitten suunnilleen niin kuin koko luokka. Turvapaikanhakijoita meillä on ihan 2 000. Niin. Sehän on pieni. Okay. Meillähän on ollut oikeastaan 2 isompaa aaltoa niin kuin kansainvälistä suojelua tarvitsevista ihmisistä. Silloin 15-16 oli iso aalto, jolloin turvapaikanhakijoita oli paljon. Ja nyt sitten tilapäisen suojelun, mikä on vähän eri asia, mutta siis turvapaikkaa hekin hakevat, mutta he ei ole niin kuin nimellisesti turvapaikanhakijoita, koska turvapaikka on aina semmoinen yksilöllinen. Me katsotaan, että tarvitsetko turvapaikkaa, mutta sitten nyt tämä tilapäinen suojelu on semmoinen, että hei, tilapäisesti annetaan isolle ryhmälle kerralla suojelua. No mikä on sitten tämä, kun tietyissä ryhmittymissä niin puhutaan siitä, että tänne tulee tällaisia elintasosurffareita, joille tarjotaan, niin kuin, annetaan koti ja iso taulu-TV ja Mersu alle ja merkkivaatteisiin rahat, niin mitä maahantuloa tämä on? Onko tällaisia edes olemassa? No, jos olet tullut Suomeen ja saat sosiaaliturvaa, niin mikä on tämä porukka, joka siis tulee Suomeen ja niin sanotusti ei osoittaa, että pystyy elättämään itsensä, niin onko se niinku tämä turvapaikanhakijaporukka? No käytännössähän siinä on sitten monta, että sä voit tulla puolisona, eikä sun tarvitse silloin olla niinku mitään tuloja tai työpaikkaa. Sä tuut sen puolisona. Joo. Eli voi olla niinku kysymys, että on tullut puolisona. Yes.
perheyhdistämisen kautta. Sitten voi olla, että on tullut turvapaikan. Että aina jos et sä tuu sen työpaikan takia, niin tietenkin on mahdollista, että sitten ei ole työpaikkaa myöhemminkään. Mutta sitten täytyyhän me muistaa, elämä on myös sitä, että sä välillä tuut maahan ja sitten sulla kestää hetki tai pidempi hetkikin, jollain kestää tietenkin, niin kuin tiedetään, niin, ja sehän ei ole nyt ihan niin kuin pelkästään niin kuin siitä maahantulosyystä, että nyt jos meillä tulee vaikka Ukrainasta ihmisiä, jotka hehän on joutunut tulemaan hyvin akuutissa tilanteessa. Eihän he ole tehnyt alun perin päätöstä, että lähdenpä Suomen työmarkkinoille. Ukraina on vähän huono esimerkki varmaan tässä. Että niin, mutta että heilläkin on paljon ihmisiä ilman töitä. Ja kyllä he siirtyy nyt keväällä kuntalaisiksi ja kun he on vuoden ollut, niin sitten se laki sanoo sen, että jos haluaa jäädä sen jälkeen niin kuin kuntalaiseksi, niin sitten ei ole enää. Miten se tarkoittaa? No sitten tulee helsinkiläinen sosiaaliturva pyörii ja etsii asunnon Helsingistä elää ihan niin kuin mekin vaikka elättäisiin helsinkiläisinä. Joo. Ja silloin taas tullaan siihen, että okei, on sosiaaliturvaa. No on kyllä, mutta sitten kyllä he myös on siellä työllisyyspalveluissa etsii työpaikkoja ja näin. Että nämä on niitä syitä tulla niin kuin ilman töitä. Tietenkin, jos sä tulet opiskelijana tänne. Ei, mutta mä ajan sitä takaa, että kun jotkut poliittiset ryhmittymät niin sanoo, että tänne tullaan elämään veronmaksajien piikkiin, niin mikä on siis tämä porukka? Elää niin kuin tavallaan silloin, kun täällä olevat muutkin työttömät. Nyt ei puhuta ukrainalaisista, vaan niin kuin ylipäätään. Onko tällaista, niin kuin, onko tämä totta? No siis kyllä täällä on työttömänä. Miksi ne päästetään Suomeen? No ne ei. No jos sä tulet työn perässä, sitten sä voit saada, sulla on pysyväkin oleskelulupa, sä oot ollut, ja sitten sähän voit jäädä työttömäksi, joko sä oot alusta lähtien, jos sä tulet turvapaikan tai perheen yhdistämisen tai muu kautta, että jos ei sulla ole, niin kuin tulosyy ei ole se, että sulla on täällä työpaikka, niin periaatteessa on aina se mahdollisuus, että hän jää niin kuin sosiaaliturvan varaan. Se sitten, että kestääkö se kuukausia, vuosia, kymmeniä vuosia, niin siinähän me ollaan sitten siinä tilanteessa, että meillähän on tässä yhteiskunnassa myös ihan Suomessa syntyneitä ihmisiä, osa on ollut aika kauan pois työmarkkinoilta, osa on silloin tällöin, osa käyttää sitä sosiaaliturvaa tilapäisesti ja menee eteenpäin, mutta meidän haastehan on siinä sosiaaliturvassa, että se on monelle tullut aika pitkäkestoiseksi tulonlähteeksi, ja niin se on tullut joillekin sitten ulkomaalaisillekin. Ja sitten me nähdään, että siellä on tiettyjä ryhmiä, esimerkiksi turvapaikanhakijoita, jos se tulee hirveän heikolla kieli- ja osaamispohjalla, niin Suomen työmarkkinoille ei ole päästy hyvin verrattuna vaikka keskimääräiseen polkuun työmarkkinoille, jolloin me pystytään tietenkin sanomaan, että siellä polku työmarkkinoille on todella pitkä. Euroopassa sitten, jos verrataan, niin meillä on maita, jossa on helpompi päästä työmarkkinoille vaikka heikolla suomen kielen taidolla. Tai siellä paikallisella taidolla. Sitten meillä on myös sellaisia tekijöitä, että meillä ne polut joissain, jos on heikko osaaminen, heikko kielitaito, heikko ammatillinen taito ja tämä kaikki, niin sitten tämmöiseen suomalaiseen koulutusjärjestelmään ja työmarkkinoiden vaateisiin, niin se polku voi olla aika pitkä päästä työmarkkinoille. Ja sitten varmaan nämä on niitä ryhmiä, mistä puhutaan, että he pysyy kauan sosiaaliturvan varassa, ei näytä etenevän nopeasti töihin, työttömyys on kestänyt pitkään. Ja tämmöisiä ryhmiä meillä on sekä. Työttömyys sinänsä, niin sehän on syrjäyttävä tekijä, joka siis nostattaa sitä vaikeusastetta työllistyä koko ajan. Ja sitten meillä pitäisi olla hyvin kannustava sosiaaliturva kaikille. Ja niin kuin tavallaan semmoinen, että jotenkin lähdet oppimaan uutta, jotenkin lähdet eteenpäin. Että eihän se. Että sitten se, että se sosiaaliturva on tavallaan tehty niin sanotusti väliaikaiseksi, mutta se tapa on sellainen, että se helposti, että me tullaan siihen, että passivoiko myös se meidän sosiaaliturvamalli, että kun sä tuut ulkopuolelta uutena ja sä saat sitä sosiaaliturvaa näin, tietyillä ehdoilla ja se pyörii näin, niin passivoiko, mutta sehän passivoi silloin syntyperästä huolimatta, että sehän passivoi myös sitten Suomessa syntyneitä, jos se malli on sellainen, että se ei niin kuin aktiivisesti. No Suomen mallit passivoi kaikkea, mitä tällä hetkellä käytössä. Mutta mitä se nyt se mun rakas gambialainen vaimo, että jos jättääkin mut jo ensi viikolla tässä, niin joutuuko hän pakka kimpsut ja kampsut ja lähteä takaisin Gambiaan vai saako hän jäädä tänne? No nyt mä en osaa taas tolle tarkkuudelle, että riippuu, että miten kauan sä oot hänen kanssa ollut ja miten kauan hän sun kanssa olisi täällä ja muuta. Ja sittenhän me tullaan myös näihin hyväksikäyttöjuttuihin. Sittenhän me katsotaan myös samalla niin kuin uhrin näkökulmaa, että jos vaikka paljastus, että
hänet on niin kuin huijattu ja sä oot käyttänyt hyväksi sitä. Mähän siinä uhri, että mut jätettiin, kato. Joo, mutta mä en lähde tuon sun keissiin noin syvälle, mutta tässä on niin kuin monta näkökulmaa, mitä siinä arvioitaisiin. Niin, onhan siellä näin marjanpoimijat, josta epäilty niin kuin, että täyttyykö ihmiskaupan niin kuin määreet. On jo monenlaista, joku voi tuoda puolison ja onkin parittaakin tai mitä. Että kyllä niitä hyväksikäyttö, ikävä kyllä se on sitten yksi osa tätä työtä. Ja ei ikävä, että se on osa työtä, vaan ikävä kyllä, että sitä on, että tämä pitää olla osa tätä työtä. Että sitten me tullaan, tässä tulee monta intressiristiriitaa, mutta ne ei silti poista sitä, että musta se meidän esimerkiksi Migrin lupaprosessin pitäisi olla tosi nopea, läpinäkyvä ja selkeä niillä ehdoilla kuin voi olla. Jos me joudutaan tekemään enemmän tsekkausta, niin se hidastuu ja osassa tehdäänkin, mutta me ollaan siirrytty tämmöiseen riskiperäiseen malliin näissä esimerkiksi työperäisissä, että esimerkiksi nämä asiantuntijat, jotka menee näin nopeasti, niin jos siellä täyttyy joku riski, että me katsotaan, kun siellä on se työnantaja ja siellä on se ammatti ja siellä on kaikenlaista, niin se automaattisesti liputtaa, jos se tunnistaa, että nyt voi olla hyväksikäytön vaara tai nyt tässä on jotain epäilyttävää. Ja sitten se tulee meidän työntekijä alkaa penkoon enemmän ja varmistaa. Että se ei menekään automaattisesti 9 päivää fiuja ja ilman mitään riskejä, niin sä oot Suomessa ja töissä ja sitten se työnantaja ei olekaan vaikka oikeasti olemassa samalla lailla tai siellä on joku hyväksikäyttökuvio. Sinne on määritelty, nyt en taas osaa kaikkia niitä yksittäisiä määreitä, että se menee automaattisesti tosi nopeasti, mutta jos se tunnistaa siellä tiettyjä asioita, niin se liputtaa sen ulos. Ja työnantaja on niin kuin supercells, eikä sell. niin tavallaan, että plim, tällainen niin se liputtaa tietyillä spekseillä sen ylös, ja sittenhän se prosessi hidastuu huomattavasti. Kun ruvetaan, niin kuin, mitä enemmän me kontrolloidaan ja varmistetaan, niin totta kai sitä enemmän niitä vaiheita tulee, ja se hidastuu hirveästi, me pyydellään kaikenlaista, ja niiden toimittaminen kestää, ja niihin tutustutaan, niin sitä katsotaan sitä kokonaisuutta. Että tavallaan niin kuin mä näen tämän yhtenä vaihtoehtona meidän kaikkiin prosesseihin, että me yritetään sujuvoittaa sitä, että se automaatio korvaa paljon semmoisia vaiheita, mitkä on niin kuin selkeitä. Niin just. Mutta sitten, mitä enemmän siihen liittyy harkintaa, mitä vähemmän se on niin ihan selkeä, niin sitä hitaampi se prosessi on aina. Jos me tullaan vaikka turvapaikkakysymyksiin, niin me harkitaan, että mikä tilanne oli jossain maassa, mikä hänen henkilökohtainen niin kuin uhka siellä oli. Niin sehän ei voi olla ikinä niin sujuva, että me voitaisiin koodata se jotenkin algoritmiksi ja sitten se menee viikossa läpi. Ei, mutta siis tässäkin keississä niin 2015 niin kirjoiteltiin juttuja siitä, että nämä oli sitten jollain leirillä, niin kuin, siis, niin keskenään kriisialueella taistelevat tyypit, niin nämä oli sitten kohta samalla leirillä, samoissa tiloissa. En mä tiedä, niin kuin, miten tämä palvelee ylipäätänsä ketään, ja ylipäätänsä sekin, että he olivat leirillä. Siellä niin kuin teinit, varttomiehet, 14-vuotiaat oli siellä siis 5 vuotta samoilla leireillä, en mä tiedä, onko tämä niin kuin oikeasti siis totta, mutta niin kuin, siis miten ihmeessä joku tällainen järjestely, tämä nyt ei ole enää Migrin heiniä siis siinä mielessä, mutta että tavallaan tällainen esimerkki vaan tuntuu taas siltä, että otetaan nyt tänne vaan porukkaa ja sitten jätetään niin kuin, sitä asiaa ei hoidettu ja mietitty loppuun asti. Tänne jää tällaisia niin kuin todella torsoja polkuja, jos näistä poluista nyt puhutaan, niin polkuja, jotka jää niin kuin puolitiehen limboon, josta niin kuin yksikään ihminen niin ei pääse niin kuin eteenpäin, vaikka olisi itse Einstein. Polut ei ole meidän vahvuus. Me ollaan hirveän siiloutuneita hallintoja. Niin. Jos me vastataan jostain vastaanottokuviosta, niin se, että meillä olisi ollut vuosia siellä niin kuin rekrytilaisuuksia ja yritykset mukana. Ja ehkä tämä Ukraina-keissi on myös herättänyt siihen, että mitä jos me lähdettäisikin rakentamaan niin, että meillä olisi heti kaikenlaisia jatkopolkuja sille ihmiselle. Ja sitten ennen on perusteltu sille, että me ei nyt voida lähteä puhumaan työstä ja opinnoista, että kun eihän me tiedä, saako hän lupaa jäädä tänne. Ja odotellaan se nyt ensin. Mutta mitä sitten, jos ihminen onkin hetken töissä ja sitten ei saa lupaa ja lähtee pois, niin kelle siinä nyt käy niin hirveän köpelösti? Niin ja sitten tällainenkin, että niin kuin vähemmällä sisään ja sitten jos töpeksii, niin heido. Joo. Tai jos tulee turvapaikanhakijana, mutta sattuukin löytää työpaikan, osaaminen riittää, niin kuinka nopeasti saakin sitten se oleskeluluvan sen työn perusteella.
Ja nähdäänkö me, että hei, että kun sä tulit turvapaikanhakijana, niin yrititkö sä jotain kiertää? Ja totta kai meidän pitäisi ajatella ja ajatellaankin ja yritetään nopeuttaa sitä, että no mut hei, ei sillä ole väliä, millä syyllä sä nyt tulit, koska sähän oot täällä duunissa, sä maksat veroja ja oot täällä niinku yhteiskunnan jäsen, niin tuolla luvullahan sä sitten pääsit täällä oleen, että ei tarvitse sitten niinku ollakaan sillä toisella puolella. Lopuksi tässä voisi vielä kysyä sitä, niin kuin, jos vedetään niin kuin säkkiä kasaan, niin me ollaan puhuttu paljon niin kuin tällaisesta polkuajattelusta. Olisi pitänyt puhua ehkä enemmänkin Migristä. Polussa on kaikki mahdolliset virastot ja ministeriöt ja kaikki yhdessä sopassa, mutta se polkuajattelu olisi sitten niin kuin ikään kuin asiakaslähtöistä. Mutta jos nyt niin kuin pysytään tästä polkuajattelussa, niin Migrin ylijohtajan silmin kokeneena niin maahanmuuttoasiantuntijana muutenkin, niin mitkä on nämä niin kuin 3 niin kuin hanketta, mitä pitäisi niin kuin nyt saattaa pika maaliin Suomessa, että me saadaan tästä meidän järjestelmästä sellainen, että työperäisiä maahanmuuttajia, mitä me tänne halutaan, niin niitä tulee pilvin pimein ja ne muutkin pääsee niin kuin kohtuuajassa ja että me saadaan tämä niin kuin systeemi niin sanotusti rokkaamaan. Tämä on vähän niin kuin joulu. Nyt voit joulupukilta toivoa mitä vaan, koska nämä menee suoraan seuraavaan hallitusohjelmaan. Tämä on hyvä, mä saan jouluna niin huonosti mitään lahjoja, että nyt niin kuin voi korjata tammikuun lopussa tätä. Kyllä. Mutta kyllähän mä toivoisin, että jos halutaan, seuraava hallitus haluaa oikeasti sujuvoittaa maahantuloa, se on sitten eri asia, millaisella tavoitteella hallitus aina menee, mutta jos se on tavoite, niin silloin, jos halutaan sujuvoittaa, niin se pitää koskea kaikkia siihen liittyviä virastoja ja toimijoita. Meillä pitää olla sitten selkeä, läpileikkaava tavoite, että nyt me tehdään vaikka Euroopan sujuvin maahantulo. Tämähän ei koske edes sitä, että totta kai me edelleen myönnetään kielteisiä päätöksiä tehdään ja muuta. Et nythän mä en puhu siitä, että jollain tavoin sujuva olisi sama kuin, että jokainen saa automaattisen myönteisen päätöksen, vaan se prosessi, se tulo maahan ja täällä asettuminen. Jos me halutaan, että se on sujuva, niin meillä pitää olla ihan operatiivisellekin tasolle, että meillä pitää olla yhteistä digihommaa siellä, että se pitää olla asiakaslähtöinen, se pitää asiakkaan päästä näkemään se. Se pitää mennä ihan ensimmäisestä ajanvarauksesta siihen, kun se asuu ja lapsikoulussa ja pankkitili auki ja duunissa käydään ja verot maksetaan, niin siihen asti. Siellä voi olla yksityisiä, mä tiedän, että joku pankkien rooli ja muu, niin että se voi olla vaikea hallitusohjelmaa paljon kirjoitella, mutta kaikki se julkinen toiminta täällä matkalla, niin se pitää niin kuin katsoa yhteen, ja se tarkoittaa tietenkin lakimuutoksia, se tarkoittaa virastojen ohjaamista, se tarkoittaa tavoitteita, se tarkoittaa seurantaa, mutta se pitää olla ihan operatiivinenkin asia, että me käydään se koko polku, me rakennetaan se polku niin, että meillä on vaikka yhteistä seurantaa koko ajan datasta. Missä tökkii, missä ei, missä resurssi riittää, mikä ongelma, onko jollain joku, mikä voi auttaa toista. Ja tämä pitää saada niin kuin seuraavalla hallitusohjelmalla niin kuin läpi hyvin. Onko se polusta tieksi, valtatieksi ja lopulta autobaanaksi ja yksi ministeri hoitaa koko homman? No mä en oikein usko tuohon, että se on niin kuin yksi johtaja, että yksi virasto tai joku, on helppo sanoa, että pilkotaan Migri tai kasataan yksi tai yhdistetään kaikki yhteen tai tulee yksi ministeri. Joillain asioilla siellä on merkitystä, että joo, että joku kattoisi perään, että onko vastuu selkeä, saadaanko se selkeäksi niin, että meillä on monta, jotka ottaa siitä yhdessä vastuun. Miten se koordinoidaan, se voi olla monta toimijaa tai se voi olla yksi ministeri tai yksi ministeriö tai se voi olla monta. Mutta eihän tämä ole vaikeaa. Otat sen niin kuin yhden tyypin jokaisesta tarvittavasta tahosta ja sitten suunnitellaan se asiakaskokemus siihen ja sitten lähdetään niin kuin toteuttamaan ja sillä hyvä. Mutta sitten kun siellä on ristiriitaisia, siellä on paljon muitakin intressejä joka toimijalla. Totta Me kai. ollaan ehkä ainoa toimija, jolla se maahanmuutto on noin niin kuin oikeastaan ainoa intressi. Niin. Et mehän ollaan maahanmuuttovirasto, mutta sitten kun me mennään, että on joku digi ja väestö, Kelavero. Tavoitteena se, että vaikka niin 70% saisi kielteisen päätöksen, niin ne 30 niin tulee niin suoraan läpi ja asettuu tänne ja ryhtyy heti tuottavaan tekemiseen. Niin ja sitten nekin, jotka saa kielteisen, niin se olisi tosi nopea, joustava, he pystyisivät seuraamaan omaa Tähän mä oon sanonut monesti, että jos te tilaatte jonkun paketin Kiinasta, te haluatte seurata jostain applikaatiosta, että nyt se on Saksassa ja huomenna se on tossa ja hei nyt se tulee mulle. Niin sitten jos sä haetkin lupaa niin kuin
tulla Suomeen, niin sulla pitäisi olla samanlainen seuranta. Onko se musta aukko tällä hetkellä? No on se nyt silleen vähän, että ensin sä jotain ajanvarausta ja sitten sulla on lupaprosessi, sä et oikein tiedä missä se menee, kauan se sitten lopulta kestää ja kuullaanko sua miten. Ja, niin siis suomalainenkaan ei pärjäisi, niin miten ulkomaalainen? Niin. Okei, mutta tämä on se yksi. Mitäs muita? Sitten 2 lisää. No toi oli aika kokonaisvaltainen. Toi oli aika kokonaisvaltainen, että se polku läpi eri virastojen ja eri valtion toimijoiden ja kaupunkien. Tarvitaanko nyt niin kuin vähän resursseja? Ota nyt kunnolla, kun sitä tässä kerran tarjotaan sulle. Niin. No jos me saadaan maahanmuutto sellaiseen, mikä nyt on ollut esimerkiksi tavoite, en tiedä mikä seuraava hallituksen tavoite niissä määrissä on. 50 000. 100 000. Jos se tarvii resurssia. Totta kai. Että sehän töppää sitten siihen, jos meillä on siellä ajanvarauksessa niin vähän, ellei me saada semmoisia muutoksia, että sitten se on taas automaatio, mutta kun me ei voida kaikkea meidän automaation kautta saada, ja jos me saadaan, niin paljon se maksaa. Niin silloin me ollaan semmoisessa hintalapussa, että jos me vaikka digitalisoidaan maksimissaan se polku, ja sitten me tuodaan ne työntekijäresurssit sinne, mitä tarvitaan, lisäksi osaajat, niin onhan sillä hintalappu. Että se ei niin kuin, että jokainen virasto omasta budjetista pystyy ohjaamaan jotain, ja sitten sillä tehtäisiin se polku. Niin kyllä sillä hintalappu on, mutta se pitäisi tehdä niin, että sitä hintalappua kerätään kaikille. Resurssejakin sitten, nimenomaan. Kun se on sujuvampaa. Se ajanvaraus kuulosti ihan dorkalta. Mun mielestä se on se eka asia, mitä pitäisi tässä luopua. Mutta sano vielä se 3 sitten. Nyt on hirveästi hilloa, niin kuin se on selkeä polku. Mikä on 3? Olisiko se mainostaminen maailmalle? Niin se on sellainen, että me ymmärretään, missä kilpailuasetelmassa me ollaan, että meillä on riittävän vahvat toimet sit Suomen ulkopuolelle. Mitä siis toi tarkoittaa? Et siellä on niinku tehty pitkään eri maissa sitä houkuttelua ja sitä tavallaan mainetyötä ja sitä erilaisia digiasioita ja fyysisiä asioita ympäri maailman, jotta vaikka Tanska näyttäisi kiinnostavalta, jotta ne ammatit erottuu, jotta sinne olisi helppo tulla, jotta sinne on helppo kysyä. Meillä pitäisi olla kaikenlaista teknistä ja muuta, meillä pitäisi olla chatbotteja ja muuta, että jos mä edes mietin Suomeen muuttoon, niin keneskaan mä keskustelen, mistä mä löydän markkinointijuttuja, miten mä mietin sitä, mistä mä löydän Meilahden sairaala-alueen huippuammatit jostain helposti, niitäkin on nyt rakennettu, että löydät vaikka ekaa kertaa Suomessa niin englannin kielellä meille vapaita ammatteja. Pitäisi olla niin, että kun sä kirjoitat Googleen, ura Suomessa. Ei, kun jotain niinku coding tai jotain tiettyjä avainsanoja, niin sieltä pamahtaa niinku tervetuloa Suomeen. Sekin, että tätä kaikkea. No mitäs vaikka sitten silleen, että englannissa tehtäisiin Suomen virallinen kieli? Sä oot paljon painunut tämän kanssa, että näet ehkä, että se suomi ei nyt välttämättä taivu näiltä tyypältä. No sehän ei pidä paikkaansa. Ainakin toi Peter Westerbakan tänne tuli lukio-opiskelijoita, nehän opiskelee puolessa vuodessa suomen kielen ihan kellovaksi. Joo, ja Peterille muuten kiitos siitä, että hän on ollut hyvä sparraa ja nyt Migrissäkin on auttanut meitä omalla ajallaan. Että kyllä. Tämä on myös hieno ollut sillä lailla, aika hieno yhteiskunnallisesti, että tosi moni on antanut panostaan tähän asiaan niin kuin omasta ajastaan pyyteettömästi siinä, että hei, autetaan Suomea tässä. Ja no mistä te tarvitsette apua? Niin. Se 3. kohta. 3. kohta, niin kuin mä sanoin, niin se on sit sitä kansainvälistä työtä, että me onnistuttaisiin siinä hyvin, ja se on tämän maan rajojen ulkopuolella. Mutta onko tuleeko ohjausta siitä, että mistä maasta meidän pitää ne ihmiset hakea tänne, että on dataa siitä, ketkä integroituu hyvin, että ne, jotka ei integroidu hyvin, niin ei sieltä enää sitten, että mennään siihen, mitkä integroituu hyvin, että tehdään tämmöistä niin kuin tietoista valintaa. Tehdäänkö me semmoista ollenkaan? Kyllä mä oon niin kuin tosi tyytyväinen, miten työ- ja elinkeinoministeriö on tätä nyt viimeiset vuodet tehnyt. Siellä tehdään, niin kuin, he on ottanut paljon roolia siinä, että miten tehdään ulkomailla. He on ottanut paljon roolia siinä, niin kuin miten se maine niin kuin näkyisi, miten ne työpaikat näkyisi ja mihin valikoidutaan, mistä maista. Mutta on siellä edelleen, jos me katsotaan meidän niin kuin kansainvälisiä muita maita. Niin kuin sanoit, niin sinne tarvitsisi vielä uusia innovatiivisia avauksia. Ja jos sä mietit jotain, että miten mä pääsisin tekemään jotain työtä, niin yhtäkkiä pomppaisikin, että hei, Suomessahan mä pääsisin tekemään. Ja just näin, että se on että se tavallaan pomppaa esille sarveiskalvolle valikoidusti, että se ei ole kaikki, vaan se on just sitä, mihin Suomi haluaa panostaa, missä Suomi haluaa olla maailman paras, missä Suomesta löytyy rahkeita olla maailman paras, että tavallaan tuetaan tällaista hotspottien synnyttämistä, eli hotspotti tavallaan siinä mielessä, että jonkun tietyn osaamisen ympärillä löytyy tekijöitä, resursseja ja osaamista ja kehityssuunnitelmia ja kaikkea mahdollista. Ja tuosta on aina helppo leikata, kun se ei ole meidän peruspalvelu ja se ei ole sitten, kun on budjetit tiukalla ja muuta. Että kyllä meillä on kokemusta, että vaikka siellä työ- ja elinkeinoministeriöllä on ollut
paljon tekemistä, ne on onnistunut monessa asiassa, siellä on Business Finlandit ja muut niin kuin lähtenyt tekemään ihan uudella tavalla viimeisinä vuosina, mikä on ollut tosi hienoa, mutta sitten siellä on kuitenkin niitä heidänkin ohjelmista yhtäkkiä tulee kuitenkin leikkauksia ja vähennetään ja näin, että sitten jos me halutaan, ja sinne varmaan pitäisi synnyttää kyllä mun vinkkelistä kyllä vielä lisää uuttakin ja olla rohkea ja ehkä siinäkin ottaa niin kuin ulkopuolisia kaikkia toimijoita vielä ideoimaan, että löytyykö jotain keinoja, niin kuin maan rajojen ulkopuolelle vaikuttaa siinä, että työpaikat löytyy helposti, tänne on niin kuin helppo tulla se halu, että hei Suomeen mä haluan, että tuossa on muita maita ja näin, hei mä valitsen Suomen. Ja jos me tähän saataisiin niin kuin vielä tuettua sitä, ja yrityksillä pitäisi olla helppoa, että hei mä oon nyt vähän työvoiman kanssa liemessä täällä Suomessa, mitä mä lähden tekemään, että mistä mä saisin ulkomailta. Niin kyllähän se pitäisi olla tosi helppoa, että hei jos on tarvitse näin, niin sä oot niissä hommissa mukana, mitä tehdään. Toi on totta, että jos joku tekee suoraan investoinnin Suomeen, niin sitten katsoo, että okei syntyvyydet on huono, mutta Suomella on tämä systeemi, millä mä saan tänne tuotua porukkaa. Ja mä olin neuvottelemassa semmoisen, että tänne tuli yksi aasialainen yritys kun he miettii niin kuin Eurooppaan jalkautumista. Ja heillä oli sitten, me oltiin tuolla Säätytalolla tapaamassa heitä ja keskusteltiin aikaisemmassa työssäni jo, ja siellä oli hallituksen puheenjohtaja ja toimitusjohtaja ja hallitus istui siellä myös, ne oli lennellyt kaikki tänne, ja he lensi täältä sitten Ranskaan. Se firman hallitus, siis ei Suomen hallitus. Ei, kun firman hallitus. Ne oli aamulla tavannut kyllä Sipilän ja sitten tapas Niinistön vielä ja lenteli sitten Ranskaan tapaa Macronia, mutta he kiersi niin kuin Hollanti, Ranska. Vähän kilpailuttamassa. Ja he miettivät, että kun he asiasta tulee nyt Eurooppaan, he haluaa niin kuin EU-alueelle tulla, mihin he tulee. Ja siellä keskusteltiin niin kuin tietenkin asunnoista, siellä keskusteltiin turvallisuudesta, siellä keskusteltiin kouluista, koska työntekijöillä pitää olla puitteet, mutta ennen kaikkea siellä keskusteltiin, ja tästä on jo kuitenkin vuosia aikaa, niin siitä, että mitä jos me tuodaan tuotekehitystä, löytyykö sen alan osaajia, löytyykö työvoimaa täältä, tai jos mä tuon sen tänne, niin saako Suomeen helposti sitä muualta? Just näin. Koska sehän jos et sä löydä täältä, etkä saa muualta, niin ethän sä uskalla tuoda sitä. Joo. Ja sitten tuli niinku se, että sitten oli taas se tuotantopuoli oli toinen, että kun niillä oli sekä tuotekehitystuotanto, että tuodaanko molemmat vai vaan toinen, että mistä löytyy sitä työvoimaa. Eikö tälle pitäisi olla niin kuin valtion tasolla suunnitelma, että hei, että kun me tarvitaan suoria investointeja, sehän on se, joka boostaa taloutta enemmän nopeammin kuin mikään muu, niin meillä olisi niin kuin pläni, että tällainen tekeminen, tämä on se niin kuin meidän ydinkärki, tai siis kärkihanke, tällaista tekemistä me halutaan Suomeen, sitten siihen tehdään sellainen niin kuin pitch decki, että missä käydään kaikki ne asiat läpi, että tällainen tekeminen, jos se tulee Suomeen, niin täältä hoituu se ja toi ja tämä, ja tervetuloa, ja jos te muuten haluatte luotijunayhteyden Eurooppaan, niin senkin tehdään. No tämä oli tällainen heitto. Mutta Suomessa tehdään tosi paljon, mutta se missä me ei aina olla oltu perinteisesti joitain muita maita niin kuin edellä on tämä niin kuin tuotteistaminen. Että meillä olisi tiedäkö aina paketti. Monellahan on aina joku paketti. Että hei, me ollaan harjoiteltu tämmöisiä, että 30 päivää Suomessa jotain kampanjoita tai 90 päivää tai jotain, ja sitten valikoidaan sieltä ammattilaisia ja ne tuodaan ja näin, ja rakennetaan siihen heille joku paketti. Mutta mehän ei olla tämmöisiä niin kuin hyviä siinä, että tässä on hei tämmöinen paketoitu valmis juttu, missä ne kaikki eri toimijat on tuonut siihen, ja meillä on yhteinen palvelulupaus. 30 vuorokaudessa hei tämmöinen. Jos sä tuut Suomeen, niin, tai jollekin yritykselle, että kun sä teet investoinnin, niin tässä on tämä valmis paketti. Ja tietenkin ne pitääkin räätälöidä, ei ne voi olla silleen konseptoitu, että sitten kun se ei jollekin ihan istu, niin me sanotaan, että se on tässä, ota tai jätä. Et meillähän on ihan hirveän hyvää työtä tehty, ja mä en lähde ollenkaan niin siitä kritisoimaan, etteikö tätä tehtäisi, mutta kun kysyttiin, että mitä seuraavaa hallitusohjelmaa, niin niitä kärkiä, niin just tämä, että se meidän kansainvälinen työ siellä, jotta me ollaan houkutteleva sille työvoimalle, ja me autetaan sitä kautta suomalaisia yrityksiä helpolla lähteä etsiä sitä työvoimaa ulkomailta. Suomalaisilta ulkomailla. Sitten se polku, että yhdessä koko polku tänne, niin tiukasti tavoitteellistetaan, tiukasti resurssoidaan ja johdetaan. Ja sitten kolmas olisi se, että sitten se resurssi, niin ne satsaukset pitää olla sellaiset, että kaikki pystyy sillä polulla niin tekemään niitä yhteisiä vaikka digiasioiden kehittämistä yhdessä sen asiakaslähtöisyyden kautta. Ja se niin kuin pitää satsata, että me saadaan se ylös ja toimimaan oikein hyvin. Nyt sitä on monin kohdin niin kuin paikattu sieltä täältä. Ja tietenkin viimeisenä se, että sitten sen lainsäädännön pitää tukea, että siinä ei saa tulla sitä, että sitten tökkii sieltä, että kun me ei voida, lainsäädännöllä kuitenkin ohjataan tosi paljon sitä, että kellä on lupa.
olla Suomessa, niin se ei saa tökätä, että meillä on kaikkea muuta siellä, mikä on sujuvaa, ja sitten koko ajan se maine, että hirveän epäselvä, että saako luvan vai eikö saa ja mikä. Ja tässä mä sanoisin, että tälleen mun näkemyksestä loppuun, ja tämä ei tarkoita, etteikö näitä mitään olisi tehty hyvin tai olemassa, mutta vielä niin kuin konseptoidummin ja tiukemmin musta tämä pitäisi johtaa läpi. Loistavaa. Näihin sanoihin mä luulen, että me lopetetaan tämä jakso tällä kertaa. Palautetta saa laittaa rahapodia@nunet.fi, Twitteriin, savumerkit tunnetusti, kaikki muutkin. Laittakaa palautetta. Tämä oli, kiitos Ilkka, äärimmäisen mielenkiintoinen jakso. Kiitos. Ja hyvää keskustelua, vaikka Migri niin oli vain osana tässä, mutta vaikutti siltä, että meillä oli hyvä asiantuntija, niin me saatiin tämä niin polkuajattelua ikään kuin harrastaa. Polusta tässä. Autobaanaksi, se oli selkeä homma tässä. Tämä on tekemistä vaille valmis. Kerro vielä kuulijoille lopuksi, että jos tulee paha migreeni, niin mitä siitä pääsee eroon? No toi on hyvä kysymys. Musta migreenistä ei tarvitse aina päästäkään eroon, että se pitää niin kuin hereillä hyvällä tavalla. Tämä on sitä paitsi mun perehdytyskausihan on vielä menossa tuolla migreenistä. Mähän saatoin puhua hyvin levottomasti myös niin kuin... Koejakso, onko koejakso vielä käynnissä? Sekin ehkä löytyy. Voi olla, että sitä ei tässä määräaikaisessa pestissä ei olla, mutta mähän on koko 5 vuotta vaan, että se on niin kuin koeaikaa tämä mun pesti, että siinä mielessä voi katsoa sitten jatkoa sen jälkeen, mutta mentiin tosi syvälle, niissä mä en ole asiantuntija, pahoittelen jo kuulijoille sitä, että voi varmaan tuli aika niin kuin hatusta osa niin kuin hyvin yksityiskohtaisia kysymyksiä, mutta musta niin kuin, tämä on ollut äärimmäisen mielenkiintoinen keskustelu, mä uskon, että samalla asialla tässä itse asiassa ollaan, että saadaan sujuvaa Suomen kasvua ja edistettyä Suomen tulevaisuutta meidän väestörakennemuutoksessa, mikä on huolestuttava, niin kiitos, että kutsuitte. Kiitos, kun tulit. Kiitoksia. Joo, kiitos.